Sulla on päällä fit.fi ja nimi on Sonnin taakka. Kun räpistä puhutaan, niin kiistatta kovin maassa. Ne taju ketkä kuulee, akuuteen ja skuuteen. Niin dope, että pitäis säilyä vaku meihin tuuneen. Mitä kentällä tapahtuu? Ja se on Sonnin taakka, Suomen räpeen, akuutein ja sinisin podcast. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Hyvää huomenta. Blueberry yum yum. Kyllä. Jakso numero 28, Sinisabotage. Täällä ollaan, vihdoin ja viimein. Olen innoissani, vaikka nämä aamut on aina vähän, nämä on rankkoja. Et saa aamuihminen. En ollenkaan. Yritän olla, haluaisin niin kuin pystyä jo sanoa, että nykyään olen, mutta ei millään. 2 tuntia junta alla ja tässä sitä päristää menee. Hyvät pärinät. Samaistunut vahvasti. Kyllä. Tässä vasta 2 kahvipannua mennään. Just näin. Tää on semmoinen 1,5 litraa alla, että kyllä tää tästä alkaa taas etenee. Hei, mahtavaa, että oot täällä ja heti kärkeen onneksi olkoon. Tänään on uusi albumi pihalla. No kyllä näin on, kuulkaa. Oon todella innoissani ja voin kertoa, että kyllä toi semmoinen niinku jonkinmoinen Frodon matka kyllä oli toi, että päästiin niinku tähän pisteeseen, että levy on pihalla, mutta täällä se nyt on. Mordorissa. Kyllä, just nimenomaan. Kävit tiipottamassa sormuksen sinne. Kyllä. Pari klonkkuu matkalle. Joo, kaiken näköistä on tullut matkalla, voin kertoa. No mutta sä oot elossa. Mä oon elossa ja hyvin voiva myös, että ei mitään hätää. No mahtavaa, että pienet yöunat ei nyt haittaa koskaan. Ei todellakaan, ei tunnu missään. Just niin. No ei mitään, nyt nakutetaan sitten. Kauhanenkin on ihan täysissä sielu- ja ruumiin voimissa päässyt tänään. Sen verran, mitä nyt voi olla. Monta tuntia sä nukuit? 4. Oi. Eli sinne verrattuna mä oon, siis niinku hyvin levännyt. Kyllä. Mä taisin nukkua varmaan semmoset 7,5 tuntia. Aika optimaalinen. Sillä pitäisi pärjätä. Kävitkö aamujuoksulla? En käynyt. Mun aamujuoksu oli tulla tuolta lahdesta tänne. Söitkö puuroa? En. Smoothie ja kahvia. Terveellistä. Jengi varmaan kiinnostaa ihan sikana, mitä me ollaan syötä. Mites sinisoja aamupalaksi? No musta tuntuu, että nykyään jengi just kiinnostaa noi asiat. Okay. Tai silleen niinku, että niistähän niin jengi siellä somessa ja tolleen jauhaa, että mitä laitetaan suuhun ja missä kaupassa käydään. No ja lähetään sillä. Niin. Mitä syöt sä aamulla jotain? En syönyt. Ootsä tyhjällä mahalla? Tosis mä join protskujuoman. Joo. Se on niinku, mä oon yleensä, jos mun tosiaikainen aamu, niin mun ei niinku tee mieli syödä mitään. Että mulla kestää se muutama tunti, että mä pystyn tommosia nestemäisiä ruokia vaan vetämään. Yes. Tupi. Kuulostaa krapulalta, mutta mitä sä söit? Kahvien smoothien itsekin. Joo. Mitä sun smoothie tuli tänään? Siis se oli, mitä RL:ltä sai. Ai sellainen? Joo, ei, mulla oli vaan kiire aamu, mulla oli kaappi tyhjänä. Jes. En mä usko tommosia. Niin kuin. Mulla on yleensä sellainen, että siihen tulee 100 grammaa marjoja, 50 grammaa kaurahiutaleita, 35 grammaa protskuu, 1 banaani, lorausmehukeittoa, vähän vettä ja se on siinä. Kova. Siihen tulee vähän niin kuin vedettyä puuroa ja hetelmää ja joo, mä oon ollut joskus joku tämmönen samantyyppinen, missä on ollut kans sitä kaurahiutaleja ja mustikoita sun muita. Nykyään mä dikkaan enemmän niinku vihersmoothia. Sitten mä haluan iskeä ne kaikki pinaatit ja lehtikaalit, kun mä en pysty muuten, ne ei mene mun niinku kurkusta alas. Niin siellä ne menee. Hyvä. Hyvä. Pro tip. Kyllä, kyllä. Mut se on kyllä hyvä aamu. Ei jotenkin ei semmonen joo. Englantilainen aamiainen. Joo, ei, ei ehkä ei, niinku lähde. Ei todellakaan. Tai sitten voi mennä takas sänkyyn sitten pötköttelee sen jälkeen. Että kyllä. Mut hei, aamiainen päivän tärkein ateria on sanottu jo lapsesta asti, mutta hyvä. Kyllä. Muistakaa syyä. Aina pitää syyä. Ja se kiinnostaa enemmän ihmisiä, että niin, mitä me syödään. Niin, kyllä. Ei tässä puhuta mistään sun musiikista. Puhutaan sun ruokavaliosta, treenirutiinista, hitut sun levystä. Kiva, että se on ulkona, mutta hei, mitä sä oot syönyt? Perus. Mites ehittekö te syömään tämän Spotifyn toimitusjohtajan hienon ulostulon tuolta? Lukiko sinne juttua? En ole lukenut. Mistä on kyse? Pitää luntata. Daniel Ek, Spotifyn CEO, oli ladannut tällaisen, mitä se nyt tarkasti niin kuin menikään, mutta tämmöisen, niin kuin, kun puhutaan paljon tästä, niin kuin, miten artistit voivat tienata striimikulttuurissa, joo, niin vähän niin kuin pähkinänkuorittaisi sen tälleen näin, että
voi ne laiskat artistit, kun se ei enää oikein riitä, että 3-4 vuoden välein pullautat jonkun, vaan pitäisi niin kuin niin nopealla ajan, niin kuin syklillä työntää sinne kamaa, niin näin pääset niin kuin kiinni rahoihin. Ja sitten se oli jostain REM:stä ja vaikka mistä isoista bändistä lähtien niin kuin Twitterissä, fuck that artisti, bold motherfucker, niin kuin silleen. Artistiyhteisö älähti niin sanotusti. Joo, no siis ihan syystäkin. Ymmärrän kaveri, ihan joka ei varmaan ole sekuntiakaan tehnyt musaa tai about mitään taidetta, niin helppo se on huudella. Että tuottakaa mulle vaan sisältöä enemmän. Jotta mä voin just maksaa näin teille huonosti. Niin, niin just näin. Että, ja siis mä ymmärrän ton ajatuksen, että joo, että hän ei ole taiteilija, hän on bisnesmies. Ja se, että ajat on muuttunut, joo. Ja jos niin kuin Spotify on hänen business, niin silloin varsinkin. Niin, mutta tämä, että totta kai onhan se äänestä varmaan tosi kiva, että jengi julkaisee jatkuvalla tahdilla, mutta kun hän käytti nimenomaan termiä sisältö. Jos me ollaan nyt ajassa, että kaikki taide onkin vaan nyt kontenttia, mikä kulutetaan nopeasti, niin se on kurjaa. Ei se ole kauhean inspiroivaa. Kyllä niin kuin silleen musantekijän kannalta, että sun niin kuin biisit on kertakäyttökamaa. No, silleen niin kuin, just näin. Ja siihen pureskellaan kerran. Ja siihenhän me ollaan menossa kuitenkin. Että musta tuntuu, että ihmisetkin on, ja kuluttajat on mieltä, niin kuin alkanut ajattelemaan musiikkia semmoisena niin kuin ilmaisena hyödykkeenä, että se nyt on vaan jotain. Ja eihän se tekeminen mitään ole. Niin, ei kun just nimenomaan näin. Ja se, että varmaan jokainen meistä pystyisi laittamaan silleen vaikka 2 biisiä viikossa ulos, mutta se, että miten hyvää se olisi, mikä sen taiteellinen arvo olisi, niin se kuulostaa musta vähän oudolta. Niin on se vähän jotenkin, on se aika raakaa, että sä niinku isket verta, hikeä ja kyyneleet siihen, vuodatat sun sydäntä siihen biisiin, sit joku on silleen jossain aamubussissa vaan silleen moo, ja sit taas seuraava biisi ja silleen sanoo silleen, okei, no eihän tässä sitten mitään. Mut musta tuntuu, että varmaan varsinkin niin kun artit, jotka on tehnyt musaa ennen Spotifyta ja Spotifyn jälkeen, tuntee sen vielä voimakkaammin, että niin kun, et kuinka paljon se on se koko game muuttunut niin kun Spotifyn takia. Kyllä, ihan varmasti. Ihan varmasti. Mutta tuskin sitten justiinsa, niin ei varmaan paljon James Hetfieldia hetkauta. No ei varmaan. Siis kun on järkälemmäiset katalogit, mitkä ruksuttaa koko aika ja muuta. Totta niin kai, joo. Niin kuin tuommoiset vanhat junat tuskin muuttaa niin kuin käytäntöjään, mutta nyt sitten taas mitä levyyhtiöt ja muut puhuu sitten junnuille, ja ketkä starttaa uraansa niin kuin silleen, että ohjataanko nyt sitten junnareita tuohon niin kuin liukuhihna nakutukseen, niin se mua tässä vähän askarruttaa. On, että tässä on vähän niin kuin muutama kulma, mitä mä oon ajatellut tuossa. Että joo, tietenkin noi vanhat jyrät, jotka on tottunut tekemään tietyllä tavalla, mutta on myös tehnyt valtaosan rahoistaan aikoinaan levymyynnistä. Totta. Että eipä se nyt enää James Hetfieldia tai Bon Jovia kauheasti hetkauta, että niiden ei tarvii muuttaa työskentelytapojaan. True. Koska ne on tehnyt sen fyrkan jo levymyynnillä. Jos ajatellaan, että jos sä meet Metallican keikalle niin, ja katsot sitä yleisöä, niin kuinka moni haluaa kuulla uusia biisejä? Niin, se on totta. Aika hito harva. Niin. Että vanhoilla jutuilla, niiden ei välttämättä tarvitsisi ikinä enää julkaista mitään. Ne vois silti jatkaa sitä niin kuin stadion dinosaurusmeininkiä ja vetää samaa settilistaa, mitä ne on painanut parikymmentä vuotta. Ja ihmiset olisi tyytyväisiä. Mitäs te sitten olette mieltä tämmöisistä, että on kuitenkin sitten, tai on nähtävissä, että miten mä nyt sanoisin, en halua yleistää, mutta sanotaan nyt vaikka nyt sitten mumble rap aikakauden artistit ja niin kuin uuden aallon tekijät, niin siellä on tosi paljon sitä, että tulee hirveästi ja usein, mutta sitten siellä on kuitenkin tämmöisiä Kendrickkejä ja J. Coleja ja totta, jotka ei paljon tunnu hätäilevän tuolla niin kuin striimi- ja somemaailmassa ylipäänsä. Että sitten voidaan, ollaan hiljaa, saadaan kalaa. Sitten läväytetään tota klassikko taas muutaman vuoden välein, että niin kuin, et ei se nyt paljon ole niin kuin ukkojen uraa niin kuin haitannut niin kuin vetää ihan täysin eri lailla, mikä on vallalla oleva tapa. Ei, ja kyllähän, mutta niissäkin, että molemmat niistä löi läpi. Just tavallaan siinä murroskaudessa, että et fyysinen levy oli vielä voimissaan. Että
kun on vakiinnuttanut asemansa jo, niin se on eri asia. Silloin sä pystyt siihen. Mm. Mutta uusille artisteillehän toi on ehkä isoin haaste. Tässä olisi nyt, tätä pitää kysyä joltain, kun meille tulee joku vielä siniäkin nuorempi. No sitä sä teet siinä. kyllä. Siini Sabotaas, Suomen nuorin artisti. Joo. Sitä ensisijaisesti kyllä. Kyllä, Siini on nuorin ja mustikkaisin. Mm. Joo. Mutta tuohon toiseen saatellaan, että koska mekin ollaan tavallaan jokainen meistä on ollut vielä siinä niin kuin ajassa, että ajateltiin, että albumit ekana. Ja sitten se homma muuttui siihen, että julkaistaan vaan sinkkuja. Ja jossain vaiheessa oli tosi vahvasti se, että jengi julkaisee sen 3 sinkkuu vuoteen. Ja siinä toi Spotify-toimari on oikeassa. Että se nyt, että jos sä meet tuohon sinkkujuttuun, etkä ajattele, että sä teet tässä albumeita, niin 3 sinkkuu vuodessa on tosi vähän. Sitten mieluummin niin. Ehkä ajatus niin, että sen sijaan, että yrittää sitä täysin, niin kuin monet artistit aina ajattelee, että on nimenomaan ne sinkut ja albumbiisit. Ja itse olen ajatellut sen niin, että jos pitää julkaista musaa tolleen niin kuin kontenttina nopeasti, niin sitten vaan niin kuin fiksuun ajatus on, olisi julkaista sitä mahdollisimman tiiviiseen tahtiin. Todellakin. Ja mun mielestä myös semmoinen niin kuin silleen, mä ainakin koen, että jos niin kuin se tulisi sellainen niin kuin reaaliajalassa, että sä teet biisiä, se on myös kova, sit se on ensi viikolla pihalla, mutta varsinkin jos vaikka yhtään isomman labelillä, se on kuitenkin aika pitkä aika, että vaikka mennään sinkku edellä, niin siinä niin kuin, että sit mun mielestä, että jos mennään tavallaan biisi edellä, niin sitten ne pitäisi tulla vähän niin kuin siinä hetkessä, kun sä oot siinä tilanteessa. Joo, ja tässä on nimenomaan levyyhtiöidenkin vastuu, että sen sijaan, että ne miettii, että julkaistaan nämä 3 biisiä ja haetaan semmoista aina täysosumaa, että ajatus on niin, aina, että se Spotify niinku, Top 10. Että niitä vaan iskisi pihalle silleen sen enempää kelaamatta. Niin. Koska yleensä silloin semmoisia, niinku, tai isot biisistä nuosesti myös lähtee silleen, että se on vähän vahinkohtaa, silleen, että se vaan lähtee syystä tai toisesta ja eikä silleen, että sitä on niinku pidetty monta markkinointikokousta ja kaiken maailman palavereja, että miten me nyt tehdään tästä se seuraava iso juttu. Nimenomaan, että ei sekään toimi. Ja sitten, niin, ja totta kai, jos siihen käytetään paljon aikaa ja rahaa ja resursseja, niin sitten ne odotukset on myös tosi isot. Mutta tavallaan, jos pitäisi tuotantokulut matalina ja tasaisen tahtiin julkaisessa juttuun ja näkee, että okei, toi ottaa tuulta alle, no niin nyt työnnetään sitä, niin se voisi olla fiksumpaa niin. Jopa. Toi Daniel Ek sanoi sitten kuitenkin tuossa ulostulossaan, että tämä niin kuin korosti tämmöistä, että hänen mielestään on tärkeää, että artisti niin kuin kommunikoi faniensa kanssa ja niin kuin bildaa ja niin kuin pohjustaa albumia. Hänkin kuitenkin mainitsi niin kuin albumit, että se oli joku niin kuin ajatus, niin kuin, että tämä tuotettava kontentti niin kuin rakentaa artistikuvaa ja tarinaa ja kommunikoi faneille ja muuta, mutta mä en ole ihan samaa mieltä nyt niin kuin siinä. Hän on oikeassa, että näin tulee tehdä nykyartistin mun mielestä, mutta et en mä tiedä, että onko se fanien kanssa kommunikointia ja työntämällä niin kuin hirvittävät määrät jotain tonne, että musta nyt ehkä, kun on niin paljon välineitä, niin voidaan tehdä niin kuin muualla myös tämä niin kuin bondaaminen sun kuuntelijakunnan kanssa. On se ajatus vähän, että kun hän puhui, että se tarina niin kuin ympärille rakennettaisiin jotenkin muuten kuin musiikilla. Mä en muista, miten se tarkalleen sanoi, mutta vähän se, että jos julkaisee tiuhaan tahtiin musaa ja on artistin vastuulla sitten jotenkin just itse luoda se tarina. Mutta sitten on paljon artisteja, jotka on esimerkiksi aivan jumalattoman hyviä nimenomaan muusikoita. Mutta aivan törkeä huonoja somessa. Niin en toi palvele esimerkiksi niitä ollenkaan. Ei, se on totta. Se on ihan totta. Et sitten, kyllä mä oon itsekin tosi paljon potennut jotenkin sitä niin kuin aina huonoa omaa tuntoa siitä, että pitäisikö mun jotenkin olla enemmän läsnä. Pitäisikö mun olla täällä jotenkin enemmän niin kuin just tavallaan niin kuin bondaamassa jengin kanssa. Mutta jos ei se tuu susta luonnostaan, niin mun mielestä mikään niin hirveet katsoa, kun joku on niin kuin väkinäisesti siellä. No niin, mikäs teidän nyt lempijuttu täältä on? Tai tiedät silleen, niin kuin, että kun ei se vaan, että se voi pakko, niin kuin tiedät sä, niin, jos sua ei kiinnosta se, niin se voi kysyä. Ja sitten kun ainakin mua kehtoo monissa artisteissa tietynlainen mystisyys. Ja se on mun mielestä ennen vanhaa, niinhän se nimenomaan oli. Ja nykyään se on ihan päinvastoin, että sun pitäisi olla koko ajan niin kuin tyrkyttämästä sun arkista elämää sinne. Niin kuin, ja mä en itse, mua ei tavallaan niin kuin itse kiinnosta se
keneltäkään muulta eikä niinku itseltäni, mutta se on niinku se juttu, että sä yrität jotenkin ottaa siitä jotain niinku irti, että miten mä niinku saisin nyt itseni jotenkin tonne sekaan silleen, että mä olisin niinku sinut itseni kanssa, mutta sit kuitenkin niinku yrittäis vähän niinku tehdä, siis se on vaan jotenkin mun mielestä ihan loputon sua, että miten sä saisit mitenkään sellaista, että sulla olisi semmonen niinku olo, että tässä on jotain järkeä, eikä silleen niinku, että mitä hittoa mä oon niinku tekemässä. Tuo on musta ihan niinku tosi iso pointti toi, että ei ole mystiikkaa ja niin kuin, että ei idoli tai ihanne ei ole enää tavoittamattomissa. Joku sä kuvittelet, minkälainen se ehkä saattaisi olla ja sit se antaa sulle jotain musaa ja se on maailman niin kuin siistein niin kuin juttu, että kun muistelee, miten itse penskana katsoi jotain. Ei paljon Bob Marley ollut tota Insta-lives. Kelle voi lähettää terveisiä kokkaan, siellä reaaliajassa. Että sitten... Niin. Ja ne ei ollut niin helposti myös tavoitettavissa se, että... Ei millään. Et, nyt... Fanikirje ja rukous, että se joskus lukee sen. Mm. Niin. Eikä, ja sillä eikä mitään ajatusta, että jopa vastaisi siihen. Niin. Mutta onhan se siis niinku kiva, että... Siis kyllä mä oon ainakin saanut tosi paljon siitä, että kun näkee, että saa iloa tuotettua vastaamalla jollekin tai niinku... Olen monessa tuutissa sanonut sitä, että saatetaan olla meille artisteille, saattaa vaikka niin kuin nuori kertoa jonkun asian, mitä ei kerro vanhemmille tai opelle tai kelle, mutta niin kuin sitten voi niin kuin suosikilleen sen Insta-direktissä laittaa, niin sehän on niin kuin tämmöistä yleishyödyllistä hyvää, mutta et se on nyt vähän, että itse tämmöisenä kansanmiehenä niin on tietysti niin kuin ihan kivoja asioita siinä, että on paremmin tavoitettavissa, mutta et sitten samalla surettaa toi, niin kuin, että olisi se kiva, että olisi jotain mystiikkaa. Ja sitten vielä kun huomaa ton, että sitten kun laittaa himajuttuja tai jotain tuommoista, niin kyllä ne kiinnostaa tässä tirkistelykulttuurissa silleen, että se on niin kuin parasta kontenttia, kun joskus kun mä oon näistä jutellut ja jotain, että ai, että pitäis mun kuvata jotain, kun mä ulkoilutan koiraa. No nimenomaan, sitä ne haluaa. Eikö just nimenomaan, sä oot vaan silleen, että mitä? Joo, välillä miettii sitä, että kun jengi reagoi johonkin arkiseen juttuun tosi paljon, niin on silleen, että miksi te ette reagoi johonkin niin kuin silleen musaan tai muuhun näin vahvasti? Joo. No meitsillä on ihan ylivoimaisesti niin kuin klikatuimpia ja tykätyimpiä asioita. On joko himajutut. Tai sitten, että mä oon tilanteessa ystäväni Cheekin kanssa. Niin. No, kuvat, jos on Jare tai mun muija. Multa se, jos mä puhun jostain, niin kun tiedät sä, vaikka mä vähän aikaa sitten puhuin mun ADHD:stä. Niin tommosen jengi reagoi kauheasti. Tai jos niin kaikilla on semmoista tarttumapintaa, tiedätkö, silleen, että sä vaikka tunnet jonkun tai, sä ite, tai sulla on itsellä se, tai jotenkin, että saat heti siihen sellaiseen, niin kuin, että hei, voin samaistua. Tai tiedätkö, niin kuin, että jos mä oon puhunut ADHD:stä tai puhunut joskus aikanaan niin kuin masennuksista, mielenterveysjutuista, niin niihin on reagoitu. Sitten tosi randomille, että kun mä käyn välillä hoitamassa entisen puolisoni kissaa, niin siis siihen reagoidaan kauheasti. Niin kuin, se on se juttu. Tää on siistimpää näköjään kuin sit semmoinen välissä musiikki. Niin, siis sehän on ihan raastavaa sit, kun sä pistät rinnakkain, että oot innoissa, jos tulee uutta musaa, että ai jaa, niin kuin monta sataa ja tuhatta vähemmän painalluksia siihen, mihin sä haluisit, että reagoikaa nyt tähän. Tämän takia mä niin kuin oon täällä. Silleen, että varsinkaan itse, kun mä ajattelin, että jos mä en tekisi musaa, niin todennäköisesti mä en olisi missään somessa. Niin. Niin, ei, mä oon miettinyt ihan samaa, että se on kuitenkin semmoinen niinku duuni juttu tai jotenkin, että en mä usko, että mä pystyisin mitenkään perustelemaan itselleni sitä, että ellei mä edes duunin takia, mutta jos mulla ei olisi niinku edes sitä kulmaa, niin sit mä en niinku jaksa mitenkään uskoa, että siellä jotenkin osaisi olla. Tai mistä sitä tietää? Ehkä sitä jotenkin, ehkä se tietyllä tavalla se artistius tai jotenkin tuo ehkä siihen myös paineita tai silleen, että sua pelottaa, että nyt jengi kelaa jotenkin, että mä oon jotenkin, että nyt se tavallaan just se mystiikka niin kuin murenee. Että ehkä se voi olla, että jos sitä ei olisi sitä, niin kuin sitä artistikulmaa siinä, niin ehkä se voisikin olla erilaista. Niin, ehkä. Ja mä en tiedä, liittyykö tämäkin tavallaan just tähän, niin kuin, kun puhuttiin tuosta musiikin arvosta kuluttajille. Että koska musa nähdään niin usein tavallaan just ilmaisena hyödykkeenä. Sillä, että kymppikuussa ja kaikki maailman musiikki taskuun, kiitos. Et koska se ei ole niin arvokasta ihmisille, niin sitten se kaikki muu kiinnostaa enemmän. Hyvä pointti. Lähin myös leikkiä ajatuksella tuosta
kun mietin tuota Spotify-juttua ja just Danielekin kommentteja, sitä kun just artistiyhteisö suuttuu ja lähti kovasti. Ja ihan nyt tosi, tosi raaka ajatusleikki. Mutta jos nyt kollektiivisesti kaikki maailman muusikot, nimenomaan jokainen, päättäisi, että okei, että tämä nyt ei ole enää ilmaista, että nyt pitää maksaa. Mm. Et lähtisikö kuluttajat siihen enää? Ajat, olisiko jengi niin kuin valmis luopumaan? Tai tämän niin kuin silleen, niin, että jos musiikkia ei saisi enää silleen striimattua kympillä kuussa tai niin kuin Spotifyssa olisi ilmaisversiokin. On et, joo. Et jos se olisi silleen, että sä joudut maksamaan jokaisesta kappaleesta tai levystä, minkä sä kuuntelet. Wow. Niin maksaisiko ihmiset siitä, jos nimenomaan ei annettaisi vaihtoehtoja? Kyllä mä uskon, että jos ei annettaisi vaihtoehtoja, musta vaan, tai se on ihan mahdotonta siis ajatella se on niitä. Sitä, siis, tietenkään niinhän se ei käy, koska aina olisi joku, että vaikka päätettäisikin, että lähtisi joku tämmöinen kapina tässä, että okei, että nyt mun musa maksaa. Mm. Niin sit olisi kumminkin joku, joka olisi silleen, että no fuck it, mä laitan niin, tähän näin. Niin, että nyt mä saan niin tosi mua. Paljon, niin kuin just nimenomaan, totta kai sieltä tulisi aina vaan se, niin kuin se uusi jengi, joka on silleen, no mutta hei, enemmän tietysti tilaa meikäläisen. Mutta siksi ajatusleikki näet, jos kaikki niin, lähtisi. Niin, ei just näin. Mikä nyt on tietenkin mahdottomuus. Aika hyvä leikki. Joo, aika kiva leikki. Tässä voi ihan leikki. Mielellään leikin kyllä, ei siinä mitään. Mutta kyllä siinä varmaan, niin kuin, joo, siis taatusti tulisi kohtuullinen droppi. Koska on miettinyt, mitä tämä tekisi musan kulutukselle, että et loppuisiko esimerkiksi tuommoiset niinku, tavallaan pikaruokasinkut, mitkä on tehtykin sille, että menisikö se arvo sitten taas semmoiseen niinku, musaan. Voi olla. Meidän pitää rikkoa netti, niin me saadaan tietää. Oispa hakkeri. Oispa niin hyvä hakkeri, että me siis rikkoon netin. Tänään rikomme internetin. Oikeasti. Niin siitä niin. Piti sanoa vielä tähän oheen, että ajankohtaisosiossa pitää mainita, että Raekwonin ja osaltaan Ghostface Killan klassikko Only Built for Cuban Links täytti 25 vuotta. Onnea. Raekwonille. Onnea. Oi. Mutta siihen, huikkavälis. Niin, aasinsillalla, kato, senkin voi sitoa tähän Spotify-keskusteluun, että kun on tämmöisiä niin kuin elämään suurempia albumeita ja tämmöisiä klassikkoja, ja tässä herää siihen, että voi helvettiä, että yli 20 vuotta. Ja tässä kuitenkin ihan uutukaisessa podcastissakin taas muistellaan. Niin mitäs nyt sitten tämän bulkki nopean kulutuksen pikaruoka-ajan musa, niin et miten tollasia saadaan? Muistellaanko nyt sitten Juice WRLDin albumia niin. 25 vuotta myöhemmin, kun elämme tällaisessa ajassa, että saako nämä osakseen tällaisia, niin kuin, koska ne sivuutetaan niin perhana nopeasti. No, tätä just ajattelin tuolla mun leikillä, että musiikista maksettaisiin, koska toi on just se mun ajatus, että kun musaa tulee jatkuvasti, ja sitä, mä väitän, että tohon aikaan, kun sä ostit vaikka albumin, ja sulla oli tietty määrä rahaa käyttää musiikkiin, joten silloin siihen, koska se on arvokas, ja ihan se on psykologinen juttu, sä maksat siitä. Ja sä kuuntelet sitä enemmän, ja silloin sä luot myös enemmän tunnesiteitä siihen. No totta kai, just näin. Niin mä en usko, että samassa suhteessa tulee tommosia ikonisia albumeita. En mäkään. Et varmasti jotakin tulee, kyllä, mutta musta tuntuu, että ne on enemmän just olla siinä jotain, niin kuin, että jengillä on jäänyt jostain tosi viraalista asiasta, vaan niin kuin sit tavallaan, että joku biisi, että siinä on joku kulma, mikä on saanut jengin niin kuin sekoon, ja sit se on, ne on niitä juttuja, mitkä jää mieleen. Tai silleen, että se on se joku. Mutta se on ehkä se ilmiö sitten. Niin. Ei välttämättä se biisi, vaan nimenomaan se viraali ilmiö. Toi oli just se, mitä mä hain, että nimenomaan se tavallaan se, minkä se luo, se biisi. Harlem Shake. Niin. Niin, ja vaikka niin. Tai kuin Old Town Road. Just olin sanomassa samaa. Niin, kyllä. Saakelin mielenkiintoista. Niin. Itse muuten toi Cuba Links on hyvä levy. Oiko Sini Boomimme ja aikanaan? No, pakko kyllä myöntää, että aika vähän, mutta mä muistan, että kun mä olin kuitenkin kun sen mitä 6 vuotta, kun mä kerkesin Shop Detuanissa olla töissä, niin
itse asiassa Ghost Face Killer kävi silloin Tetuanissa ja se laittoi nimmarit sen dollarin seteliin, mikä meillä oli siellä Tetuanissa. Et siellä oli kyllä jotenkin kiva, että jotenkin silloin, kun totta kai varsinkin siihen aikaan paljon toi jengi kävi niin kuin Suomessa keikoilla, niin sitten niillä oli tapana tulla Tetuaniin käymään, niin sitten jotenkin tuli jotenkin mieleen vaan tuosta artistissa, että on päässyt niin kuin silloin, koska tästäkin on mitä yli 10 vuotta aikaa, niin silloin... Silloin kun Ghostface oli soolokeikalla, niin se oli 2005 tai 2006. No mä veikkaan, että se on varmaan ollut just sit tyyliin se. Tai silleen, että kyllä ne oli niin kuin hienoja kokemuksia kyllä päästä. Niin kuin, ja musta tuntuu, että siellä niinä vuosina se just se nälkä sitä räppäämistä kaikkia kohtaa kasvoi tosi paljon, koska koko ajan pääsi tapaa tollaisia niin kuin tyyppejä. Jotenkin sitten vielä useasti pääsi siikaa vielä ne keikat ja tälleen näin. Niin se vaikutti tosi paljon siihen. Ja varmasti vaikuttaa tänäänkin päivänä siihen, millaista niin kuin musaa itse myös tekee. Mahtavaa. Ja mistä tavallaan niin kuin jutuissa haluaa pitää kiinni siinä niin kuin koko siinä niin kuin räppihommassa. No tässä me päästään hyvin sitten Räppi-arvokeskustelu. Ei vaan, siis sun uran alkuun ja niin kuin musa kiinnostuksen alkulähteelle, että mitäs sitä muksuna oikein tapahtui, niin. Että tällaiselle alalle valikoidut? Nimenomaan. Tiputtiko ne sut päälle, kun sä olit pieni vai? Silleen mulle ja Tuomaksella on käynyt sille. Miksi aloit räppäämään? Nimenomaan. Mutta ihan siis saa mennä lapsuuteen. Musiikkimuistoja ensimmäisiä. Musta tuntuu, että varmaan siinä kohtaa, just kun mä muutin silloin Kokkolaa ja tutustuin just Soloseen noihin, ja niillä oli kyllä tosi suuri vaikutus siihen, että millaista niin kuin räppiä mä aloin kuuntelee ja mistä mä tavallaan otin ne ekat vaikutteet. Ja musta tuntuu, että aina ne ekat vaikutteet on ehkä ne, niin kuin ne voimakkaimmat. Tai silleen, että ainahan sä otat, niin kuin, sit jotenkin, niin kuin, otat vähän silleen, niin kuin fiilis tuolta ja fiilis täältä, mutta kuitenkin ne tavallaan ne ekat artistit on ehkä ollut sellaisia, mitkä aina vähän niin kuin määrittelee sitä, mitä sä teet. Miksi sä oot muuttunut Kokkolaan? Sähän oot tuolta Mä Jokelasta kotoisin. Jokelasta. Joo, niin. Ja mä olin silloin Sibelius-lukiossa, olisinkohan mä ollut 17-18, niin sitten menin ja rakastuin tämmöiseen nuoreen räppärirenttuun, joka asui Kokkolassa. Ja sitten asuin siellä 2 vuotta. Ja siellähän me tehtiin tosiaan se meidän Valosiepparit-levy. Ja siellä oikeastaan niinku, siellä se, niinku aloitin sen räppäämisen. Kyllä mä muistan, että Jokelassakin mä muistan, että mä tein jotain. Niinku, että siihen aikaan, kun meillä oli joku... Silloin, siihen aikaan, kun mikseris julkaistiin vielä musaa ja tiedätkö, niin sitten meillä oli jotain. Et se on mikseriräppäri? No, ei mikseriräppäri, mutta meillä oli semmoinen biisi, missä mä lauloin kertsiin. Ja mä muistan, että se oli vähän niin kuin silloin se semmoinen niin kuin the biisi siellä. Ja niin kuin, että nämä oli tavallaan semmoisia ensimmäisiä kosketuksia siihen, että tekee niin kuin omia sävellyksiä ja omia juttuja. Mutta Kokkolassa kyllä se räppääminen niin kuin lähti silleen. Ei nyt isosti, mutta lähti. Sä muutit Kokkolaan niitä 17-18-vuotiaana. Joo. Kyllä olisinkaan mä just sinä niin kuin vuonna täyttänyt 18. 2 vuotta siellä kerkesin asua ja sitten palasin takaisin stadiin. Sanoisitko siis, että suurimpia tommosia niin kuin, ja isoimpia ensivaikuttajia oli suomalaiset artistit, joita tapasit siellä? Joo. Kyllä mä voisin sanoa, että silloin musta tuntuu, että silloin just oli niin kuin, oli toi Avaintekijät, oli silloin ja sitten miten kaikkea, se tuli mulle jotenkin ekana mieleen, mutta ne oli ehkä jotenkin semmosia, mistä siinä oli semmoista energiaa, mistä mä sain niin kuin kiinni, koska mä oon just semmoinen niin kuin nu metal skidi, että mulla on tavallaan semmosia niin kuin väkeviä jotenkin, niin kuin, että mä tykkään semmosista niin kuin semmoisesta tietynlaisesta aggressiosta, ja siinä oli mun mielestä semmoista niin kuin positiivista hyvää niin kuin agrea, niin siihen oli jotenkin tosi helppo tarttua. Niin musta tuntuu, että mä satuin olemaan just niinku oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Että et jotenkin vaikutteet oli just ne, mitä pitikin olla. Hauskaa. Moni ei ehkä noin tiedä niin kun. Joo. Toki Solonen mainitsi kyllä sut tässä vieraillessa, että ehkä Taakan kuuntelijat tietää niin. Mutta Valosieppareiden Sinin minäkin muistan, että tällainen... Siitä on Tovi vierähtänyt Tällainen oli. Siinä on eräätkin valot siepattu. Kyllä, voi kertoa. No mitäs sitten niin kuin sooloiluun? Sooloiluun semmoinen oli semmoinen Azealia Banksi 212 ja sun 09. Joo, se oli oikeastaan sitä aikaa, kun mä vähän niin kuin innostuin siitä uudestaan. Et kyllähän mulla oli silloin, että sitten kun mä muutin Kokkolasta takaisin stadiin, niin mä tein vähän aikaa niin kuin jotain biisejä ja näin. Ja sitten
Muuan Cheek soitti minulle yksi päivä, kun olin Tetuonissa töissä ja siellä ei tietenkään todellakaan sanonut vasta puhelimeen, mutta totta kai vastasin, niin se kysyi mua siihen, olisiko se ollut Suomi Hip Hoppia Vol. Vitonen tai joku tämmöinen. Siihen aikaan hän teki niitä, tai oli mukana näissä. Oli niin nyt koko ajan CD-tä. Joo, just näin. Kuratoimassa. Kyllä. Niin pyysi multa, tai kysyi, että olisiko mulla mitään soolobiisiä sille, ja eihän mulla tietenkään ollut, mutta totta kai mä sanoin, että on. Ja sitten se oli vaan silleen, että mulla oli 24, mä muistan, että mulla oli 24 tuntia aikaa antaa valmis biisi, koska mä vaan päätin, että on mulla valmis biisi, eikä mulla todellakaan ollut valmis biisi. Ja mä tulin suoraan duunista painelin studiolle, ja mä olin vaan, että nyt mulla on vuorokausi aikaa. En mä tiedä, mitä täällä ei ole. Niin vuorokausi aikaa oli tehdä biisiä. Kyllä mä sen sitten tein. Niin et sä kumminkin silloin, kun kauan tästä on... Mitähän tää voisi? Mitähän vuotta nyt silleen, että valosiapparit loppui, sä muutit Helsinkiin. Ja mä sanoisin, että tää olisi 2008. Niin. 2009. Et sä kumminkin aktiivisesti teit musaa silloin koko ajan. Joo, ja sit mä oon aina tehnyt musaa. Mä oon tehnyt niitä vaikka, että sit välillä mulla oli vähän semmonen elektro-rokkivaihe, ja sit mulla on vähän mennyt genret myös vähän se, että vaikka tietyllä tavalla räppi on aina kulkenut enemmän tai vähemmän, niin sit on ollut aina vähän semmosia, tullut kun intohimo jotain toista genreä kohtaan, ja sit ootkin sukeltanut sinne, ja sit yhtäkkiä sitä olet tavallaan löydät takas oikeille raiteille. Mut se on hyvä käydä vähän tuolla, tiedätkö, tutkailemassa, hakee vähän vaikutteita. Ai niin, ja sit sä lauloitkin siinä Jaren, totta muuten. Se taisi olla just sitä samaa aikaa, että olisikohan se ollut just niin, että se oli tyyli, että mä olin tehnyt sen fiitin Jarelle ja sitten siitä meni hetki aikaa, niin sitten se soitti, että haluatko mä tulla siihen. Tai sitten se meni toistapäin, mä en osaa se sanoa. Sen verran, myöskään muista. Sen verran kauan siitä on jo aikaa. Mä en ollut siellä, niin mä en voi muistella mitään. En ollut siellä. No mutta muistan sut kyllä siihen aikaan, koska... Oltiin joskus jossain Porvoossa. Mä olin vanhan bändini kanssa, veljeni kanssa esiintymässä ja sä olit lämpäämässä siellä. Totta, toi on muuten totta. Ja sitten musta tuntuu, että oltaisiko myös Inkoossakin tuossa ihan todella random paikassa oltu siihen aikaan. Mutta mä muistan, että teitte just Broidis kanssa siihen aikaan tosi aktiivisesti. Niin kuin kimpasa. Kimpasa. Silloin me tehtiin kimpasa. Mitäs siinä sitten tapahtui, että tämmönen silloin... Tuore ja nuori ja nälkäinen PME päätyi kiinnittämään sut levyyhtiölle ja megasinkku Levikset repee alkoi sieltä muodostumaan. Miten tämä sitten tästä lutviutu? Niin, että miten toi nyt sitten matka tuohon ensimmäiseen levydiiliin muodostui? Mä tein siihen aikaan Spin FM:n radio-ohjelmaa Tinnin kanssa ja Jare ja Villeltä oli just tullut silloin Epo-biisi, mikä oli kyllä hauska, koska mulla oli ollut se sama biitti jo aiemmin. Ja mä olin ollut silleen, nää, ei ole mun kumpiteetä. Ja sitten yhtäkkiä mä kuulen kaksi uutta artistia, jotka tulee siinä saman biitillä, minkä mä oon kuullut just joku puoli vuotta sitten. Ja sitten tuli meille Spin FM:lle vieraaksi. Ja sitten mä jotenkin mainitsin Villelle, että mäkin oon tehnyt biisejä. Ja se innostui tosi paljon ja halusi hirveästi kuulla. Niin sit se siitä aika nopeasti aika silleen omalla painollaan, että sit yli siitä ei mennyt kauan, kun me oltiin studiolla ja sit siitä ei mennyt kauan, kun oli Levikset ja että sit se oikeastaan, siitä se lähti aika silleen, aika sutjakkaakin vauhtia sit etenee. Mennään vielä äkkiä vähän takaisinpäin, pakko vähän puhua noista DJ-hommista. Mitäs kaikkea sä oot ehtinyt siellä dekkien takana tekemään? Se on ainakin joku... Klubikiinnitys oli, sitten olet ollut vähän telkkariohjelman house DJ:nä tai in-house DJ:nä. Totta, ja teikäläisen DJ:nä. Kyllä on kuullut, kyllä mekin ollaan kyllä. 2 vuotta, kun me kierrätin. Taisi olla 2 vuotta, niin, joo. Se oli muistan. Kivaa. Se oli tosi hauskaa aikaa, kyllä. Ja tosi kyllä. Myös, se on, että sen takia mä oon mulla on ollut tosi tärkeää ottaa aina nuoria, semmoisia aloittelevia artisteja mukaan keikoille, koska mä koen, että se oli mulle tosi tärkeää olla se 2 vuotta siellä lavalla ja jotenkin tottua siihen lavalla olemiseen, koska siinä kohtaa, kun mä menin itse artistina, niin sitten se jotenkin tuntui niin paljon tutummalta, koska mä olin jo ollut siellä hyvän aikaa ja jotenkin totutellut siihen, että miltä se tuntuu olla siinä jotenkin, että se tavallaan tuntuu, että kun sä vähän astelisit olkkariin. Joo, ja siinä on paljon, mä uskon todella vahvasti tuohon, että olisi siistiä, että junnut saisi ton chanssin. Esiintymään oppii vaan esiintymällä. Ei kun nimenomaan, että ei ole mitään koulua, joka opettaa sut siihen, että sinne vaan pitää mennä sinne lavalle vaan uudestaan, ja sit sä alat olemaan siellä sinut.
Ja sitten sen huomaa, että se on välillä ihan kauheata katsoa, että on vaikka artisteja, joilla on isoja biisejä Spotifyssa ja sitten ne ei ole ikinä esiintynyt. Mm. Ja se näkyy niin kauhealla tavalla. Totta kai. Siinä, että, totta kai, koska sehän on niinku, sä et tiedä yhtään, mitä sä oot tekemässä sieltä. Ja silleen, niin kuin, että se on vaan niin, se on vaan asia, minkä sä vaan opit tekemään, niin kuin sanoitkin. Ja sitten se koko, niin kuin, no koko se keikka, kuvio. Miten se toimii? Lähdöstä kotiin paluuseen, mitä kaikkea kuuluu niin kuin keikkareissuun, näin. Niin kyllä se olisi hyvä päästä kokemaan. Niin ja siinä tosi paljon vaikuttaa mun mielestä se myös, että miten sä oot niin kuin biisien välissä vaikka. Jotkut, niin kuin, että se, että luikitko sä jonnekin DJ-pöydän taakse ja ootat, että seuraava biitti alkaa vai otatko sen, niin kuin se yleisö haltuun. Ja se, niin kuin, että sit kun sä oot tarpeeksi monta kertaa huomannut, että okei, mä en niin kuin kuole tähän, että jengi tiedät, että se vaan tuijottaa sua ja nyt, mitä, nyt pitäisi keksiä jotain tosi nokkelaa, niin se on jo harvoin kauhean nokkelaa. No jo vaan semmosia, että sit kun sä käyt niin tarpeeksi läpi, sä ymmärrät, että okei, tää ei ole niin vakavaa. Tai silleen, että ne on kaikki tällaisia, mitkä pitää vaan sit niinku opetella. Mut sen takia just silloin, että silloin kun olin Idolsissa tuomana ja tälleen, niin niinku heti tavallaan nappasin sen Almankin sieltä niinku mun keikoille mukaan, koska mä tavallaan näin, miten se niinku sahaa sitä lavaa läpi ja oli semmoisessa ihan niinku silleen, että se ei pystynyt yhtään rentoutumaan. Ja mä kuitenkin samaan aikaan näin, että mihin kaikkeen tosta niinku mimmistä voi olla, niin sitten jotenkin oli tosi kiva saada se niin kuin jotenkin sen, että sekin oli kuitenkin 17, kun se alkoi mun kiertueella tai niin kuin keikoilla kiertää, että me oikeasti muutama kerta niin kuin salakuljetettiin sitä takaovesta ineen, että mä saatiin se ylipäätänsä lavalle, niin jotenkin se oli vaan kiva tarjota sille niin kuin tommonen mahdollisuus oikeasti oppia olemaan siellä lavalla, että minkälaista siellä on. Se on mahtava toi Alma-kuvio, sitäkään ei välttämättä taas niin kuin suuret massat. Moni niin kuin muistaa, että Jep, ja siitäkin on kuitenkin sen verran monta vuotta aikaa, että ei sitä aina niin herkästi aina ymmärrä niin kuin yhdistää. Mikä siinä Almassa silloin kiinnitti sun niin kuin huomioon? Musta tuntuu, että se oli vaan jotenkin, että sillä oli semmoinen niin kuin jotenkin sen habitus ja semmoinen tulkinta vaan jotenkin vetosi muhun tosi paljon. Ja se oli jotain semmoista, mitä mä en ole ehkä Suomessa nähnyt ennen. Mm. Tai jotenkin, että se tapa, millä se teki, niin oli jotenkin semmoinen, mitä mä olin oottanut tosi kovasti. Ja sitten kun se siihen Idolsin lavalle pamahti silloin ensimmäistä kertaa, niin mä olin niin kuin saman tien, että no okei, toi vielä niin kuin koko kesä. Ei siinä ollut niin kuin puhettavana, niin kuin mun mielestä kukaan ei vaan enää niin kuin ollut, kenestäkään ei ollut mihinkään sen jälkeen, kun se asteli siihen. Se on mun mielestä niin kuin, se on tosi harvinaista, että joku pystyy tekemään noin niin kuin suuren vaikutuksen. Ja sen takia mulle oli jotenkin tosi tärkeää, että jos se oli mun mielestä niin outoa, että siinä kohtaa, kun se tipahti Idol, siis niin kaikki levyt oli siltä, että ei, tää on liian vaikea, ei me tämmöistä. Siis mä niin kuin tyyliin menin niin kuin levyä, että etteikö se niin kuin tajuu? Okay. Etteikö se tajuu, mitä teillä niin kuin on tässä kaikille? Ei, kuule, ei tällä. Ja sitten mä vaan niin kuin nappasin se itse ja sitten se vaan niin kuin sit lähti, kun oli sen aika. Ja musta tuntuu, että se totta kai kuulukin mennä just tolleen, mutta Joo, mä menee nyt kai ihan hyvin. No näin, mä oon käsittänyt, että ihan mukavasti pyyhkii kyllä. Tuossa jotain vähän kun seurailin, niin katselin, joo, että ihan hyvin näyttäisi menemään. Jep, kyllä. Joo, onko teidän niinku roolit kääntynyt nyt silleen, että Alma pyytää mentoria mukaan tuota maailmalle. Just näin. Tuu saa katsoa. Joo, että miten tää niinku homma toimii. Joo, todellakin. Sitä odotellessa, kutsua odotellessa. Niin, Alma. Joo, mutta mahtavaa. Niin, siis DJ-hommasta muuta. Silloin se oli hauska juttu, kun DJ Comet jäi pienelle tauolle mun keikkaryhmästä ja mä sitten julkisesti etsin DJ:tä ja muistan, kun sä laitoit tuo, että kapa mä tuun. Mä muistan, me oltiin Jekun kanssa tyyliin vielä meille. Sitten me nähtiin se viesti ja mä olin, että no mitä hittoa, maan pitää mennä. Ja sitten mä otin silleen, joo, todellakin. Ja sitten se vaan niin kuin oli vähän tuollainen niin meant to be juttu. Joo. Mutta sä kumminkin olit niin kuin, että sulla oli kaikki DJ-välineet ja sä olit DJ ennen sitä. Eikä käynyt tätä niin kuin klassista, että Cheek soittaa, että onko sun biisi? On. Mä etin DJ:tä, joo mä tuun. Seuraavaksi hän googlettaa how to. Näin ei sentään käynyt tässä. Ei sentään käynyt. Musta tuntuu, että silloin mä taisin olla kyllä Spin FM:llä ja kaikkea tolleen jo. Ehkä. Mä en ole ihan varma, miten... Nyt vähän tää niinku kronologinen järjestys ei ihan... Mutta niinku... et sä vissiin niinku tommoista niinku jonkun keikkasetissä ollut soittanut ennen? Ei, se on totta. Et musta tuntuu, että meillä oli se Girls Clubi, mitä me tehtiin silloin tuon Hanna ja Gidlon kanssa. Semmoinen tyttö-DJ-kollektiivi. Musta tuntuu, että sitä, se meillä oli, mutta niin kuin ei mitään kiertue DJ-juttuja. Mutta sehän meni tosi hyvin. Meillä oli kivaa. Joo. ja
todellakin. Ja oli kiva päästä, se oli ensimmäistä kertaa myös, kun mä pääsin sitten niinku räppää lavalle. Meillä oli yes, Black and Yellow. Meillä oli hieno. Meillä oli hieno freestyle. Sinillä oli se oli siistiä. Se oli siistiä. Se oli kivaa. Mutta joo, sitten noihin Levikset repee -tunnelmiin. Mm. Ensimmäinen sinkku ja siinä ei tietysti osaa, tai en mä tiedä, minkälaiset odotukset sulla oli. Sulla tulee ensimmäinen levyyhtiö julkaisema sinkku ja se on nyt Levikset repee. Ja minkälaiset fiilikset oli siinä julkaistessa? No mä oon aina vähän kyllä sanonut sitä, että mä olin yhtä kyllä puulla päähän lyöty kuin silloin, kun se tavallaan niin kuin lähti, miten se lähti. Tai silleen, musta tuntuu, että aina kukaan, eihän kukaan voi olla niin kuin odottaa, että okei, tää on nyt se, niin kuin se iso biisi. Mut kyllä me oltiin koko ajan Villen kanssa silleen, että ei me voida tämmöistä julkaista. Että eihän me nyt hyvänä aika tämmöistä voida julkaista. Ja muistan, että monta kertaa studiolla kuuntelee tää MDS-biitte, että mihin me vaihdetaan, että me saadaan tästä niin kuin oikea räppibiisi. Aitoa räppiä. Niin. Eli siis häiritsikö, tai siis epäilyttikö se tuotanto siis? Tai niin no siis soundi. tietyllä tavalla musta tuntuu, että ei niinkään se, että siinä tuotannossa olisi ollut mitään vikaa, mutta musta tuntuu, että ehkä me oltaisiin niin kuin... Me tosi paljon niinku kipuultiin sen kanssa, että laitanko me nyt sen niinku oikein räppibiisin niin, vai niin, lähdetäänkö me tämmöiseen niinku rallin niinku liikenteeseen. Mutta kyllä se Vannari vaan piti hyvin. Kuka se muuten tuotti? Se on IS-16 ja DIBB. Näin on. Yön pikkutunneilla väännetty. Se on yön pikkutunneilla toiminut sitten minä. Eikö just nimenomaan. Ihan hullua. Mutta näin kuitenkin kävi ja biisi laitettiin pihalle ja se olikin sitten menoa sen jälkeen. Siinä ei kauheasti enää ihmetelty. Mites se sitten muuten menikään? Pakko vähän luntaa. Sehän lähti silloin tosi upeasti. No se lähti joo ja se me tiedetään. Kyllä, tai silleen yllät, niin kuin että itse olin koko ajan vaan silleen monttu auki, että mitä täällä tapahtuu tyyppisesti. Se oli lista 1, se meni hyvin pian kultaa silloin. Ja joo ja se oli niin kuin sen vuoden niin kuin Suomen eniten striimatuin niin kuin suomenkielinen biisi. Joo. Muistan senkin ja... Yli 9 miltsiä tänäkin päivänä, eli se on ihan hyvin raksuttanut. Joo, myös niin kuin. Todellakin. Ootko tuon Spotify for Artists-appin uhri, seuraatko miten tota? No jonkun verran nyt, kun on tullut niin kuin sinkkuja, niin on tullut vähän seurata. Mä oon alun aina niin kuin, ollut vähän semmoinen, että mä mieluummin välttelisin niitä lukuja. Joo. Mutta kyllä mä huomaan, että nyt kun on tuommoinen applikaatio, niin kyllä sitä tulee välillä vähän luntattua. Mutta se on jännä, että silti vaikka niin kuin nyt niin kuin noiden uusienkin, tai ei se ole, itse asiassa haluan nyt korjata, että ei todellakaan mitenkään jännä. Mutta siis, se ei ole mitään jännä. Mutta silleen, että edelleen vaikka niin kun, nytten, kun noiden sinkkujen kohdalla, niin jos ne striimaa semmoiseen, niin kun... en mä osaa nyt sanoa mitään niin kun tarkkaa lukua paljon ne striimaisi, mutta siinä aina siinä, niin koko ajan siinä kyljessä Levikset striimaa 10 kertaa enemmän niin kun, tänäkin niin, päivänä. Niin, et se on niin kun, se on vaan ihan käsittämätöntä. Mutta siitä on tullut niin kun... ikoninen biisi. Niin. Kyllä. Se oli hauska. Samana vuonna tuli niin kuin... Mulla tuli Enkelisen sama kuin sulla tuli Levikset, että mä olin ihan varma, että kun silloin se kesähitti oli jotenkin iso juttu. Mm. Mä olin ihan varma silleen, että se menee tonne. Että jotain, kun kysyttiin niin, mitään, niin mä olin siellä, että toihan on. No, mutta siis se menee varmaan, Levikset menee varmasti siis tuhansia päivässä edelleen, voisin kuvitella. Miten mä enkin muistelin, että kun mä katsoin, että se olisi ottanut, niin kun, että se ottaa joku semmoinen about niin 25 tonnia viikossa edelleen. Just. Tuleeko onko se piikkaako se kesällä vai meneekö se vaan niinku? No mulla hyvä kysymys, mä oon tavallaan, niin, mä voin kuvitella, että kesällä tulee. Joo, mutta musta tuntuu, että kun se, koska mulle käy enkeitellä, niin nimenomaan aina sama juttu, kun kesä alkaa. Mm. Ja kun jengi kuuntelee niin paljon niitä Spotifyn valmiit listoja niin. Että sit kun se on, jos kesähitit. On, niin kun se on mennyt siihen kaikkien aikojen kesähitit tähänkin vastaavalle listalle, niin sitten... Jengi aina sit luukuttaa sitä aina kesällä. Niin, laittaa sen listan johonkin random. Kyllä mä uskon, että meikäläisen on varmaan aika sama juttu, mutta musta vaan nyt mä oon kattonut oikeastaan vasta tämän kesän niin kuin Spotify for Artist-applikaatioon, niin sen takia mulla ei ole sellaista talvifaktaa niin, vielä heittää. Just niin. Mutta joo, se on ihan kiva appi, mutta on se kauhean ansa myös. On todellakin. Omaa tekemistä ei pitäisi liikaa analysoida. Ei. Imo. Ei. Mutta paljon just ilahduttavia hetkiä just, että kiva nähdä, niin kuin, että jengi kuuntelee
niin kuin vanhaa kamaa ihan kiitettävästi vielä, niin siitä kiitoksia kaikille mun kuuntelijoille. Et se on tosi, tosi kiva, että se ei ole pelkästään se uutukainen. Et siellä ne raksuttaa. Joo, joo. Mäkin haluan kiittää kaikki Bradin kuulijoita. Niitä sopii kiitellä. Niitä ei ole liikaa. Joten ne on sitäkin tärkeämpiä. Leviksiä seurasi kakkossinkku Miks. Onko siitä mitään erityisiä muisteluita? No eipä juurikaan. Se oli niin hirveet haivakkaa silloin, kun sekin tuli. Ja se oli, niinku, se oli tosi sellaista, niinku, että tietyllä tavalla musta tuntuu, että niinku just siihen Leviksien perään niin mun olisi pitänyt ymmärtää olla vissiinkin se artisti, joka iskee vaan niitä biisejä tavallaan. Niinku tasaisin. Ja mulle taas oli tosi tärkeää, että mä en tee mitään ennen kuin mä saan sen levyn ulos. Et se oli jotenkin mulle niin henkireikä. Ja sit siinä samaan aikaan, kun sä vedät jotain 5 keikkaa viikossa ja vielä idolsit päälle, ja, niin siinä ei kauhean niin kun, tiedät, sä syvä luotaavaa tekstiä. Yritäpä niin kun... nyt luoda albumi. Niin, ei kun just nimenomaan. Mutta sitten kun mä olin ottanut siitä semmoisen jutun itselleni, että niin kuin, että mä en ole artisti ennen kuin mä teen albumin, niin sit jotenkin tavallaan ehkä se oli mulle tietyllä tavalla sellainen kompastuskivi, että eihän siitä albumista hyvä tullut. Niin mutta missä vaiheessa niin... se albumi on, niin kuin oliko sitä, mitä mä muotoilen, missä vaiheessa se albumi oli siinä vaiheessa, kun Levikset tuli? Ei sitä ollut. Niin, että oliko Levikset ekoi biisejä, mitä sä olit tehnyt? Joo, kyllä. Ja sit siitä alettiin sen, niin kuin, tavallaan se hässänkän keskellä sit niin kuin, hakkaa päätä sinne, tule sieltä. Mä voisin kuvitella, että toi on äärimmäisen stressaava ympäristö ja tilanne luoda uutta musaa. Todellakin. Siis todellakin oli. Siis niinku, en voi yhtään niinku, tavallaan niinku vähätellä sitä, kuinka minkälaisen paineen alla mä yritin sitä, niinku, tavallaan sitä mun ekaa levyä tehdä, koska se oli oikeasti aika hullu menoa. Ja sitten kaikki julkisuus siihen päälle, mihin mun on nyt tosi vaikea tottua siihen. Mä en vieläkään sinut senkaan, mutta silloin varsinkaan en ollut. Tai silleen, että se oli niin hämmentävää ja outoa. Ja, niin. No olihan siinä paljon, että tuo eka sinkku, mikä lähtee ihan kauhean kovaa. Ja sitten, et sä mennyt Idolsiin silloin samaan aikaan. Joo. Siitä yli kuukausi sen jälkeen, kun Levikset tuli, niin mä olin jo istumassa siellä pöydän takana. Muistan, että siitä oli paljon rutinaa just siitä, että millä kompetenssilla sä olet, kun yhden biisin julkaissut artisti, niin miten sä nyt täällä valmennat sitten muita. Jep. Mulla on muuten ja sitä. Ihan syystäkin nää lähti vaikka. Sitten samaan aikaan jengi ehkä tiennyt sitä, että mä olin just tehnyt radioa ja mä olin ollut että olihan mä tehnyt musiikin parissa tosi paljon työtä, mutta jengi jotenkin, mä ymmärrän, että se näytti jengille, että toi on repästy toi vaan niin kuin toi muija yhdellä biisillä jostain. Niin kuin, että tavallaan sitä mun musiikillista taustaa ei kukaan obviously tiennyt silloin, koska kukaan ei tiennyt musta vielä mitään. Niin, sitten tulee ehkä semmoinen vähän industry plant fiilis, että okei, että tää nyt vaan laitetaan tähän. Muistan, kun semmoista aitopääräppäreiden mielestä, niin kauheata mutina. Joo, missä vaiheessa aitopääräppäreitä on kiinnostanut, kuka on Idols-tuomari? Näköjään 2013. Niin, kyllä. Siis kyllä, kun pystyy valittamaan jostain, niin valitetaan totta. Jostain. Niin, tietysti voihan siinä olla semmoinen kateus, että jaaha, toi räppää. Mekin räpätään, miksi me ei olla tuolla, vaikka me ollaan räpätty pitempi. Niin, että mitä toi nyt ekalla biisillä. Aivan, niin. Joo, joo. Joku muu vielä varmaan kirjoittaa sen biisin. Niin, kyllä. Kaikki stereotypiat ja kliseet, mitä nyt voi tulla, niin kaikki tuli. Just näin, ei kun todellakin. Mutta tässä hässäkässä kuitenkin, niin 2024 debyyttialbumi tuli vielä samana vuonna. Kyllä. Aika moista. Oli se. Onko tota albumista... noin yleensä, niin minkälaiset? Kaikilla on yksi mahdollisuus debyyttiin. Minkälaisin fiiliksiin sä muistelet sinun debyyttiäsi? No niin kuin sanoin, niin kyllä et, se on vähän silleen niin kuin kyllä mä oon niin kuin silleen, että jotenkin tuntuu, että niillä eväillä, mitä mulla oli siinä niin kuin tarjottavaa, niin mä oon niin kuin ylpeä siitä, mitä mä tein. Mutta olisinhan mä toki toivonut, että mä olisin ymmärtänyt siinä kohtaa niin kuin tehdä ehkä vähän niin kuin järkevämpiä ratkaisuja tai just silleen, että ei sitä olisi tarvinnut pusertaa väkisin niin kuin siihen kohtaan, mutta nyt se tuli tehtyä ja on siellä kuitenkin niin kuin, siellä on paljon biisejä, mistä mä oon tosi
niin kuin ylpeä ja tyytyväinen, mut toki niin kuin sanoin, niin sitä debyyttialbumia kun ei voi tehdä kahta kertaa, niin olisi tavallaan niin kuin toivonut, että se olisi ollut se levy, minkä mä olisin saanut talvella tehdä just niin kuin ennen sitä kaikkea ja siinä rauhassa ja siinä hyvällä niin kuin fiiliksellä ja eikä silleen just, että niin kuin ihan himmeä kiire ja paine ja ressi ja kaikki, niin totta kai olisin itselleni mielelläni sen suonut. Mutta asiat meni, miten ne meni. No niinhän ne tuppaa, kato, menee. Niin. Oho, kato, tuokeli, meikäläinen ottaa niin rennosti ja täällä. Ja jälkiviisaudesta nyt harvoin on silleen mitään hyötyä. Niin, ei kun just näin. Mutta niin, piti sitä kysyä, että nyt me saatiin, me ollaan paljon puhuttu tästä niin kuin nykyajan ja uusien artistien tämmöisestä tilanteesta, että tulee biisi, mikä lähtee, niin sitten pitäisi niinku keikkailla sen kanssa välittömästi. Ja tämä on tosi mielenkiintoista kuulla, että sulla ei tosiaan ollut sitä kamaa, mutta mainitsit kuitenkin keikkailleesi. Mitä helvettiä sä siellä sitten teit? Mitä sä vedit? Vedikö sä niinku repeatillä leviksiä? 09 leviksiä vuorten. Minkälaisia performansseja ne sitten oli? Mulla oli oikeastaan se, niinku se eka kesä, mikä oli toki niin kuin tosi hyvä juttu, niin se eka kesä, kun silloin just kun levikset tuli, niin mähän keikkailin oikeastaan, niin kuin, että mulla oli semmoinen puolen tunnin slotti niin kuin JVG:n keikoilla. Selvä. Et jonkun verran toki mä tein myös omia keikkoja, mutta silloin ne myytiin semmoisena puolen tunnin niin. Semmoisena, että silloinhan mä tein, niin kuin, että sitten toki niin kuin se liksakin on sen takia pienempi, kun se keikka on pienempi, mutta kuitenkin, että ne oli semmoisia niin kuin showcase-juttuja aika paljon sen, niin kuin, sen ekan. Hyvä kysymys, että mitä mä siellä kerrappasin, niin toi on tosi hyvä kysymys. Olisi ihan kiva itsekin tietää, mutta jotain, mä oon siellä ihan selkeästi rapparina, niin. Mutta mä muistan, että meitä on monia tollaisia, jotka on ollut, että vähän niin kuin esimerkiksi Jimmy Mustabarbari silloin, kun silloin salille ja kanssa oli vika. Ja se oli niin kuin, mä olin silloin, kun nämä biisit tuli, niin me keikkailtiin paljon niin samoin mestoilla, niin niin kuin muistan aina, että silläkin oli keikalla, että se veti salille eka sali vitaa, sitten punnersi vähän aikaa, sitten heittää pari vitsiä, sitten vetää salille eka sali vitaa, sitten punnertaa lisää, sitten se heittää taas vitsiä, sitten vetää salille eka sali vitaa. Se oli silleen puoliksi stand-upia. Joo. Musta tuntuu, että 2013 kesä just, että Barbaari, sinä ja meidän bändi oltiin niin kuin aina samaan aikaan joka paikassa. Joo. Taas te. Joo, just näin. Mutta niinhän se ne menee, että sitten se on niin kuin, sit ollaan ne samat tyypit on niin kuin joka mestas, mutta se oli vaan, niin kuin, että musta tuntuu, että kyllä täällä on niin kuin, aika moni joutunut jonglööräsi, niin koska useastihan se on, että se eka sinkku tai se tavallaan se uutuuden viehätys vie sut, niin kuin, saattaa helposti niin kuin pompsauttaa sut niin kuin esille, niin sitten ollaan oikeasti sen yhden biisin kanssa niin kuin mestoilla. Totta kai, koska jos on uusi kiinnostaa, sitä on helpompi myydä. Joo, totta kai. Niin sehän on aina siinä, mutta just kun aikaisemmin puhuttiin tuosta albumistriimikulttuurista, niin toihan on just haastavaa, että kun tehdään biisejä kerrallaan. Lähtee keikkailemaan, sitten se biisi lähteekin ja pitäisi vaikka luoda albumipaineen alla. Joo. Versus tavallaan se vanha malli, että eka tehdään albumi ja sitten katsotaan ne singut ja on semmoinen strategia, että tuossa kun... Että on ensimmäinen artisti, joka on törmännyt tuohon, että biisi lähtee. Ja sitten onkin silleen, että no niin, nyt levy. Pitäisi tapoa, kun rautaan kuumaan. Niin kuin, ja kirjoittaminen, niin kuin varmaan jokainen meistä voi allekirjoittaa, että jos tekee kauheasti keikkaa ja muuta, niin se nyt ei ehkä otollisen maaperä keksi niin, mitään ideoita. Niin, mistä sä kirjoitat, jos sulla on vaan hirveä kiire ja niin kuin paine koko ajan, tavallaan siitä on vähän vaikea kirjoittaa. Tai silleen mun mielestä muutenkin niin kuin aina luova tila on tietyllä tavalla semmoinen tosi niin kuin lapsekas tila olla, ja se pitää olla semmoinen turvallinen tila, mutta jos sulla koko ajan tulee kritiikkiä niskaa hirveä niin kuin määrä, niin sitten se on vaikea löytää sitä, niin kuin sitä lasta sieltä sisältä, jota ei ole vielä niin kuin, tiedätkö, myrkytetty millään. Jep. Ja luovuus usein syntyy myös vähän joutilaisuudesta. Joo, todellakin. Koko ajan se mun pitää olla tuolla ja tehdä toi, niin mulla on tossa toi 5 tuntia eka mennä studioon. Niin, eikö just näin? Se on just näin. Miten Sini sitten... Vuosi vaihtui siinä ja 2014 tuli kovempaa kyytiä ja sitä sitten seurasi Lue mun huulilta EP. Joo. Ja nämä on ollut vielä PME-aikaa. Kyllä vaan. PME-aikaa ja minkälaista aikaa tämä nyt sitten on? No musta tuntuu, että en mä tiedä, mä tykkään Lue mun huulilta EP:stä. Se oli ehkä niin kuin just se tavallaan... Jotenkin se soundi oli silloin ekaa kertaa semmoista, että nyt mä oon tavallaan niin oikeassa. Tai jotenkin, että mulla tuli ekaa kertaa semmoinen, että tää on nyt se, niin kuin, mitä mä haluan tehdä. Että mulla oli tosi hyvä fiilis siitä EP:stä, mutta mähän olin siihen aikaan ihan super niin kuin väsynyt siitä ekasta vuodesta. Ja mulla kesti tosi kauan jotenkin, niin kuin,
koko itteeni siitä niin kuin hirveästä hullun myllystä, minkä mä kävin läpi. Ja sit kun ei tavallaan halunnut niin kuin myöntää itsellensä, että okei, toi oli vähän liian iso, niin kuin pala pureskeltavaksi, niin sit jotenkin sitä tosi pitkään myös niin kuin peitteli ja piilotteli, että ei me nyöväriksi, ei mua väsytä, ei, niin kuin tiedät, ja samaan aikaan saat aivan vaan niin kuin finaalis. Niin Lue mun huulit EP oli mulle kyllä tosi semmoinen niin kuin piristävä tuulahdus, mutta ei se niin kuin tavallaan vielä niin kuin jotenkin, musta tuntuu, että mulla oli vielä pitkä matka niin kuin jotenkin käymättä läpi, että jotenkin, että oli sinut sen kaikenkaan, mitä sen eka niin kuin vuoden aikana kävi. Koska se on tietyllä tavalla tosi ristiriitaista, että sä oot hirveän ylpeä itsestä, sä oot hirveän niin kuin onnellinen siitä, mitä saavutit, ja samaan aikaan sä oot niin kuin ihan loppu siitä kaikesta, niin sitten se on jotenkin tosi semmoinen niin kuin outo tila käsitellä. Vähän semmoinen häpeän tunne jopa, että tästähän mä oon haaveillut niin. Ja nyt sitten... Niin. Ja nyt mun pitäisi olla nauttia, olla onnellinen ja mä oon aivan finaalis, niin kuin, että mikään ei kiinnosta ja mikään ei tunnu kivalta, koska sä oot vaan aivan loppu. niin totta kai se on niin kuin tosi, niin kuin, se ottaa aikansa, että sä oot sinut sen kaikenkaan. Oliko paineita sitten ton leviksien ja debyytin jälkeen alkaa tekemään uutta? Että... No totta kai. Olihan se ihan niin kuin jotenkin... Ja sit sä ehkä ootat iteltäs myös niitä samoja asioita, että sä oot jo saanut. Tai silleen, että sit se tuntuu aina vähän pettymykseltä ja aina vähän semmoiselta, kun se ei olekaan sitä, mitä sä sait silloin ekalla kerralla. Sä odotat, yleisö odottaa, levyyhtiö odottaa. Niin. Useinhan siinä niin. käy niin, että kaikki odottaa sitä. Ja puhutaankin, ja nimenomaan niin kuin puhutaan nyt menestyksestä ja niin kuin myynneistä. Joo. Että kaikki jotenkin aina ajattelee sitä. Joo, todellakin. Se on kauhean paine. Joo. Puhutaan tää nyt tässä kohtaa tätä. Joo. Aastista tää tulee. Nyt tää nyt tuli tähän. Koska tästä on pakko puhua. Toi levikset on niin iso ja tota, osuu niinku ekalla tolleen. Se on niinku home run, kun sä pääset ekaa kertaa lyömään ja sit se menee noin. Niin tota, tästäkin ollaan podcastissa me niinku puhuttu paljon, niinku viitattu. Esimerkiksi Kasmirin vadelmavene rinnastaisin niinku samanlaisia. Näitä on, että kun ykkönen lähtee niinku noin, niin kuinka helvetin iso painolasti se rehellisesti niin kuin on ja ennen kaikkea kenen taholta? Miten sä oot kantanut tota levisten taakkaa niin. Musta tuntuu, että kyllä se oli oikeasti, niin se oli paljon isompi taakka, mitä olisi ikinä osannut kuvitellakaan. Ja just se, että kuinka paljon se määrittelee sua niin kuin artistina. Että se ehkä niin kuin rankinta se oli aina uudestaan huomata, että se on loppupeleissä ihan sama, mitä sä teet, koska kaikki haluaa vaan kuulla sen levikset. Yeah. Ja se oli aina uudestaan sama juttu, että sä vedät sen keikan ja sit kun alkaa levikset, niin jengi vaan tulee ovista ja ostaa ikkunasta. Mä oon, missä te olette ollut tämän kaiken ajan? Se vaan on niin. Se on vaikka kuinka yrittäisit muuttaa sitä asiaa, niin se vaan on niin ja sit sun pitää vaan opetella olemaan niin kuin sinut sen kanssa. Ja tietysti siinä on aina, niin kuin, jotenkin, aina se energia, mikä kumpuu sit yleisöt, kun se niin eihän siihen tavallaan kyllästy niinku ikinä. Tai silleen, että eihän se voi olla pahoilla siitä, että jos jengi ryntäilee siellä niinku niin mestoille. Sä aiheutat niin vahvan reaktion ihmisissä. Niin, siitä on tosi vaikea olla pahoillaan, mutta sit samaan aikaan, kun se aina määrittelee sua niinku jotenkin artistina, aina vaan uudestaan. Ja niin kuin nytkin, kun mä sanoin, että kun on tullut uusia biisejä, niin se on aina se levikset, joka striimaa sen aina 10 kertaa enemmän anyway. Tai silleen, että niin kuin, mutta sit ehkä nyt musta tuntuu, että siitä on niin pitkä aika, että nyt se on mulle niin kuin tosi fine. Mutta siinä oli niin kuin pitkän aikaa, että se oli tosi jotenkin silleen vaikeet hyväksyä, että mikään muu sun juttu ei kelpaa. Hyvin sanottu. Odottiko sitten niin kuin tuliks esimerkiksi levyyhtiön tai vaikka median puolelta sitä vertailua, että ei ole levikset, ei ole yhtä iso kuin levikset, pitäisi olla levikset tyyliin. Musta tuntuu, että ei tullut et niinkään... Odotettiinko sellaisia asioita? Meikällä on muuten levikset. Niin, ja rikkikin vielä. Rikkikin. No, ihan on revenny. Sun takia laitin. Teema on sopivasti. Ihan itse repäsin. Niin. Tai tuliks vaikka sitten niinku tuottajilta semmoista, että kun leviksissä on, se on just se... niinku tietty soundimaailma, niin niinku tuliko sieltä sellaista painetta, että tämä on nyt sun juttu, lisää tätä? Aluksi ehkä joo, mutta musta tuntuu, että sit jotenkin, ehkä mä tein itsekin aika sit selväksi, että toi ei ole nyt se, niinku se mitä mä haluan niinku ikuisesti tuuttaa ulos. Jotenkin musta tuntuu, että vähän jotenkin tuntuu, että mä olin ehkä itse eniten se, joka teki aika selväksi, että ei tunnatsa.
No mut hyvä. Et jotenkin, että niin kun, mulle oli kuitenkin aina on ollut kuitenkin niin kun tärkeetä, että mut niin kun tiedetään kirjoittajana, räppärinä, eikä enää niin kun hittinikkarina. Tai enää semmoisen poppipötkön tekijänä. Oh, poppipötkö. Kas, mikä sieltä tuli. Mikä se sieltä törähti. Poppipötköä se. Ai ai. No mut joo, rehellistä, rehellistä. Mut joo, kiva. Kiitä, ei taas ole mitään kivaa, mutta kiva kuulla tota noin. Omin sanoin tota Levisten taakasta. Kyllä näin on. Mut joo, se on jotenkin karmea. Niinku en todellakaan halua kuulla niinku sitä, että voitko Brädi tehdä uuden tollasen. Niinku en halua. Eikö just näin. Se on kiitos tehty jo. Mut sitten psykologisesti sehän on niinku just vaikka, että ura aluillaan siinä ja sitten näkee, että mun kappale voi olla noin suosittu. Niin saa olla aika kova tyyppi, jos ei ollenkaan ajattele sitä, että ei kun nimenomaan. Haluaisin tehdä tämän uudestaan tai yhtä menestyksekkään biisin, koska selkeästikin voin sen tehdä. Joo, ja mikäs vittu tässä nyt on, kun ei mene? Ei kun just näin. Ja mä huomasin kyllä, että niinku siinä kohtaa, kun mä aloin tekemään nyt tätä niinku uuttakin levyä, niin mä edelleen olin vähän niinku vielä sen vanki, että pitäisikö mun löytää se joku vähän niinku semmonen, tiedät sä, elektrokulma sit kuitenkin, että olisiko jotain vähän, jos iskisi vähän jotain Leila K-soundia, tai tiedät sä, että sä heti niinku hakee sitä kulmaa, että mistä mä saisin sen saman niinku tavallaan tunnelman olematta enää sitä samaa musaa, ja sit mä jotenkin vaan niinku tajusin, että sit kun sitä tavallaan alettiin tekemään, niin mä olin vaan koko ajan, että ei todellakaan, en mä edes kuuntele itse tällaista mukaan, miksi mä haluaisin tehdä tällaista. Mutta sitten se kuitenkin aina vähän niin kuin, että minä haluan palvella kuulijoita tai minä haluan palvella minun fanejani. Mutta kun ei ne, niin kuin, ei ne hyvät biisit semmoisesta synny. Ei niin. Se on taivahan tosi. Niin, se on taivahan tosi se. Mutta se on hyvä, että ei tullut sitä, että joku ovella biisin kirjoittaa sulle silleen, että hei, mulla olisi tästä dieselit ratkeet. Joo, just näin. Ai. Kopa. Miten olisi? No nyt kun tuli puheeksi. Paljon olet prossia tässä. Mut joo. Teet semmoisen niinku täysin, mut missä ne levenneet. Levikset leveä? Levenee. Semmoinen, missä paikataan nämä revenneet levikset. Hei, tossakin on muuten hyviä vinkkejä, kiitos näistä. Kyllä mä ajattelin, ei me turhaa kato räppäreitä ole. Joo, ei nää mitään hattutelineita ole nää kaksi kyllä. Tulee muuten ihan siis pitelemättömiä ideoita. Kyllä. 2016 vaihtui lafka. No näin pääs käymään. Siitä sitten kuulet tarinaa. Mitä tapahtui? Ehkä se oli tietynlaisen semmoisen just pitkän kipuilun ja kaiken niin kuin lopputulos in a way. Ja niin kuin, kyllä edelleen niin kuin Jare ja Ville, ja ne on mulle edelleen niin kuin tärkeitä ihmisiä. Ja mä oon kokenut niiden kanssa tosi isoja ja hienoja juttuja. Enkä mä koe, että meidän niin kuin tiet mitenkään erkani semmoisella niin kuin hakkaa sut, kun mä näen sun selkeä tyyppisesti, mut niinku. Eli oliko niinku sopuisa ero? Kyllä mä sanoisin, että se oli kyllä ihan sopuisa ero, mutta ainahan noi on niinku, ei noi ikinä mitään niinku, varsinkin, tai niinku, että varmasti tekin tiedätte levyyhtiönä vaihtaneena artisteina, että ei se ikinä ole semmoista, niinku, että ei siinä nyt silleen ihan niinku pullakahvityyppisesti lähetä, tai silleen, että ainahan se on niinku, kuitenkin, kun on kyse bisneksestä ja näin, mutta jotenkin mä koin siinä kohtaa, että mun pitää nyt jotenkin niin kuin irrottaa itseni kaikesta tästä, missä mä oon niin kuin ollut niin pitkään kiinni ja jotenkin etsiä sitä niin kuin tavallaan jostain muualta tai jollain. Ehkä musta tuntuu myös, että mä olin jotenkin, mä tietyllä tavalla vähän niin kuin myös ehkä haikailin sellaista niin kuin uutta työryhmää tai jotenkin, että kun me oltiin käyty niin semmoinen niin kuin nopea niin kuin nousu ja yhtä nopea lasku, niin sitten jotenkin tuntuu myös, että niin kuin
että just kun jengillä oli odotuksia, jengillä oli, niinku, että kun oli niinku myötä elänyt sen kaiken, niin sitten jotenkin musta tuntuu, että mä tarttin myös semmoisen työryhmän, mitkä ei ole ollut missään niinku, jotenkin. Puhtaalta pöydältä. Niin, että aloitetaan kaikki puhtaalta pöydältä. Ja mä kyllä koen, että se teki kyllä mulle tosi hyvää ja että se oli kyllä oikea ratkaisu. Oliko sulla diiliä jäljellä, että joudut sen neuvottelemaan niin kuin lähdön sillä, että sä olit vielä PMlle vaikka albumin pystyssä vai oliko teillä joku tämmöinen, että nyt on sopimusvelvoitteet täytetty ja sitten sä ajattelit, että nyt käännän uuden sivun vai? Kyllä mulla oli jotain siitä diilistä kyllä mun mielestä vielä jäljellä. Vitsi, kun mä muistan ihan tarkkaan, miten se meni, mutta kyllä me niin kuin silleen saatiin se kuitenkin ihan vaan niin kuin keskustelemalla. Joo. Vaan niin kuin sovittaa. Niin se musta tuntuu, että aina menee. Että kyllä mä ymmärrän, että niin kuin, totta kai sopimukset on sitovi ja näin, mutta mun mielestä kuitenkin aina niissä mennään silleen, että kaikki on niin kuin tyytyväisiä. Niin, siihen, ei kukaan niin, kuin niin pidä sua minä niin kuin käsiraudoissa ja tiedät, se Warnerin patteris kiinni. Suomessa musta tuntuu, että tota ei oikein niin, tapahdu. Niin, Amerikassa on niin, tästä kuullut paljon, joo, mutta on noita, että ei joo, pääse mitenkään. Mutta siellä on myös niin paljon isommat rahat niin kuin niin kyseessä, niin mä ymmärrän, että siellä pidetään vähän eri tavalla niin kuin kiinni. Koska mä lähdin Warnerilta kanssa samoihin aikoihin kuin sä silloin. Että musta tuntuu, että aika monivaihto silloin lafkaa, että silloin oli se, että tarvitaan, niin kun, myös se on fiksu, että tarvitaan uutta työryhmää ja joo, on ihan järkevääkin päivittää välillä se, niin, että koska nimenomaan, jos sulla on aina samat tyypit siinä, niin niillä on ne tietyt näkemykset ja ajatukset ja se, että kun se vähän sekoittaa pakkaa, niin tulee uusia ideoita. Niin, ei kun just nimenomaan näin. Uusia kulmia, niin kyllä niin kun tuntuu, että Suomessa aika moni pääsee vaan pyytämällä, että voidaanko lopettaa tämä? Niin, että mulla on nyt tällainen fiilis, niin kukaan on silleen, niin kuin, että ai, että se ottaa päähän, no kuule, kun ei kiinnosta, että niin kuin, niin, kene etu että se sen kun sitä oot vaan, et, niin, että kuka jos, sillä nyt mitään luo. Jos olisit ehkä jonkun majorin ykkösartisti, se kuka oikeasti myy ja muuta ja olisi pitkä diili, niin sit voisin kuvitella, että voisi olla hankalampaa. Joo, kyllä. Mutta aika vähän niitä artisteja on, jos sä oot siinä tilanteessa, niin miksi sä haluaisit vaihtaa levyytiötä? Ei, niin, just ne on sekin nimenomaan. Uudeksi kodiksi valikoitu sitten Universal. Ja sieltä tuli sitten nippusinkku ja tällaisen House of Sabotage niin kuin monikkerin alla. Mistäs niissä oli niin kuin kysymys? Musta tuntuu, että siinä kohtaa mä vähän niin kuin ehkä just etin sitä uutta soundia ja halusin vaan vähän. Jotenkin musta tuntuu, että silloin mä halusin ehkä kokeilla niin kuin silleen ihan kunnolla sitä, että miltä tuntuu niin kuin, että nyt julkaistaan niin kuin sinkku ja niin kuin tälleen tietyn väliajoja ja näin. Mutta en mä kyllä sano, että se niin kuin jotenkin tuntui millään tasolla ehkä sit kuitenkaan niin kuin omalta. Tai silleen, että mun mielestä niissä kaikissa, niin kuin, joka biisissä oli silleen semmoisia juttuja, että mulla oli tärkeää, että saada ne niin kuin julkaistua ja mä oon silleen tyytyväinen niistä biiseistä, mutta ehkä se just se tavallaan se julkaisutapa ei vaan niinku tuntunut kyllä omalta edes niinku millään. Sä oot albumin mimmejä. Niin. Oliko toi House of Sabotage jotenkin suunniteltu silleen kokonaisuudeksi, mikä julkaistaan biisi kerrallaan, koska näin mä sen mielisin. Että joo, kyllä. Että tavallaan siinä, missä olisi julkaissut EP:n, niin sit julkaistiinkin tolleen niinku 4 sinkkuun viikon välein. Ja silloin niin musta tuntuu, että oliko silloin, ei kun hetkinen, kun sit sekin oli yhdessä vaiheessa vähän semmonen, niinku, että Kanye Westin levy lafkalla, ne teki kans sitä, että niinku, ei kun silloin niillä tuli EP:itä, oliko siitä kerran viikossa tai tälleen, että se oli vähän sellainen, niinku, että tehdään aikataulutetusti, että niinku, vähän kuin TV-ohjelma tulee tiettyinä päivinä, niin tämä biisi tulee tiettyinä päivinä, tai silleen, niin, että niinku, jatkumalla. Tuli jossain vaiheessa, niillä oli se Good Music, oliko se Friday, sen julkaisi aina siis biisejä. Niin. Ja sitten niillä oli yksi nyt toissa kesänä, kun tuli se, että ne julkaisi ne Kanyen tuottamia, niin kuin Kanyen oman albumin ja ne tuottamat Kanyen tuottamat albumit, että siellä oli Nasin ja Pusha T:n ja muuta. Ne oli kaikki semmoisia 8-biisisiä. 7, niin just. Totta. Näin se perikele oli. No näin se oli, niin. Miten tämän nyt sitten vie eteenpäin? Tämä on välillä vaikea. No, kato, ei se ole helppoa kellekään. Ei ole journalisti vielä. Landesinkku. Mun on pakko kantrikärpäsen puremana vähän kysyä siitä, mistä se syntyi. Se oli itse asiassa, Lande tuli silleen, että on pakko sanoa, että se vuosi oli silleen, mä kuvasin silloin niin kuin iholla ohjelmaa. Ai niin, sä oot ollut siinä. No kyllä, kato, mä oon kerran kaiken maailman juttuihin, mutta se oli mulle tosi kyllä, se teki tosi hyvää mulle jotenkin, niin kuin, se, me tosi niin kuin, tehokas 3-4 kuukautta kuvattiin niin kuin joka päivä. Ja sitten jotenkin se, että sä puhuit koko ajan niin kuin johonkin. Mä, mun ehkä, se oli vähän niin kuin,
siunaus ja kirous oli ehkä niinku se, että mä en yhtään ymmärtänyt siinä kohtaa, kun mä jauhoin sille kameralle, että tää tulee joskus televisiosta. Siinä kohtaa, kun alkoi tulla sieltä telkkarista, mä olin silleen kormat punotti, vaan silleen wow. Tääkin on tämmöinen internetti tämä. Ai niin voi hittolainen, vitsi kun mä voin taas pääs unohtua. Mut sit mä huomasin, että se teki tietyllä tavalla, musta tuntuu, että se oli tosi niinku... Se oli tosi hyvä, että kun mä katoin sitä, kun mä katoin sitä vihdoin niin kuin telkkarin, niin silloin mä niin kuin ekan kerran näin, kuinka niin kuin se kaikki paine oli niin kuin vienyt musta sen kaiken, minkä niin kuin tunnistan itsessäni, on semmoinen niin kuin täysin niin kuin häikäilevä, tai niin kuin, että kukaan ei saa sanoa, miten mä teen asiat. Ja sitten kun mä katoin sitä ohjelmaa, niin mä menin siis levyyhtiöön silleen, mitä te haluaisitte, että mä teen? Niin kuin silleen, että mä vaan menin sinne, niin kuin, että mä teen, mitä te haluatte, tyyppisesti. Ja, ja kun mä katsoin sitä siitä telkkarista, mä olin vaan, että toi ei ole mä. Että millä järjellä mä oon niin kuin oikeasti käyttäytynyt tolleen. Mä en tajunnut sitä silloin, kun mä tein sitä. Mutta sitten jotenkin niin kuin, tavallaan, no toki sitten tietysti tuli niin kuin, Lande ja Kiitti niin kuin, tavallaan siinä niin kuin, niiden niin kuin, aikojen niin kuin, summana. Tai silleen, mutta jotenkin se oli mulle niin kuin, just se aika, kun... Mä olin täysin niin kuin silleen jotenkin niin kuin lannistettu, että mä vaan halusin, että joku lähtee. Ihan sama niin kuin mitä se on tai niin kuin, että mulla oli niin kuin, että se oli jotenkin semmoinen aikakausi, kun mä vaan ehkä olin sit vaan niin kuin itse hukassa tai jotain vastaavaa. Okay. Mutta silloin mä menin ekaa kertaa Jurekin kanssa studiolle. Mm. Ja Jurekki siellä jotain country sampleja soitteli ja sanoi, että miten, että jos tehtäisiin tämmöinen, tiedätkö, Landebiis. Mä vaan oon hemmetiläinen ja se oli niin kuin sillä sessarilla tehtiin niin kuin alusta loppuun. Se oli tosi kivutonta ja kivaa tehdä Jurekin kanssa ja kyllä mä oon silleen niin kuin, kyllä mä oon siihen biisiin, tai niin mä tykkään siitä biisistä ja musta oli tosi kiva päästä silloin sitten, kun kuvattiin sitä ohjelmaa, niin sitten mä menin Losiin kuvaa siihen videon ja se oli hieno kokemus ja se oli makea. Eikö oo? Ja jotenkin silleen, se oli mun mielestä niinku kiva päästä tekemään niinku jenkkitekijöiden kanssa. Että sekin, se jäbä, joka kuvasi sen videon, niin oli just edellisen päivänä ollut niinku Israelissa kuvaa Aerosmithia. Ja tiedätkö, että siinä oli vähän semmoinen, tiedätkö, niinku ison maailman meininki. No, niin, tätä ei ole Punavuoressa. Eikö juurikin näin. Niin tavallaan, niinku, että siinä missä niinku ton ajan mä mielän tosi semmoisena, niinku, en niinku hyvänä aikana millään tavalla, mutta siellä oli noita ihania niinku kokemuksia, mitä mä pääsin niinku kokea. Et siinä oli vähän niinku best of both worlds, niin sanotusti. Itsensä etsimisen aikaa. Niin, eikö just nimenomaan. Ja niitähän tulee kaikille ja niistähän pitäisi, kyllähän siitä, niin kuin, siitä paskastakin saa ammennettua. Tarvitsen. No ja musta on tärkeää, että noista puhuu, koska nimenomaan, koska taiteilijat on usein herkkiä. Mm. Ja sä oot julkisessa ammatissa, tulee paljon sitä rapaa. Ja se, että se on nimenomaan tosi paineistettu, kun se on sun duuni, niin se siinä lannistuu aika helposti. Niin, eikö just nimenomaan. Ja jossain kohtaa vaan niin jotenkin vähän niin kuin tyytyy kohtaloonsa in a way, tai jotenkin, että kun tuntuu, että ei ole enää niin kuin sitä, jotenkin sitä pakotietä, vaikka silloin pitäisi vaan, niin kuin se on se kohta, kun sun pitää lopettaa. Ja sitten sun pitää aloittaa siinä kohtaa, kun sitä alkaa niin kuin tulee taas susta niin kuin luonnollisella tavalla, ja se tuntuu kivalta. Mutta niin kuin toi on tosi väärä aika tehdä musaa, mutta sitten tavallaan, kun sä mielet sen sun ammatiksi, niin sitten sä vaan niin kuin ajattelet, että tätä mä nyt teen. Että olisi se kivaa tai ei. Ja jos ei sulla ole mitään muuta tulonlähdettä, että sä oot duunis, se on sun duuni, niin se on jotenkin ihan kauhean ristiriitaista, että on just se ajatus, että nyt mä teen vaan jotain, mikä olisi hitti ja lähtisi. Jep. Koska on myös se taloudellinen paine, vuokra on maksettava jollain tai lainan lyhennys. Kyllä. Olisi kiva syödäkin jotain. Näin kuin just näin. Mutta sitten yleensä kun siinä tilassa on, niin mikään ei kyllä lähe. Ei. Tai pelottavinta, että jos lähtisi ja sitten joutuisi taas lähteä siihen rumbaan uudestaan, kun ei ole henkisesti yhtään valmis. Niin, siihen tavallaan, että se ei ole yhtään se hetki, kun sun kuuluisi olla missään esillä. Mutta se on, toi on ammattina on hyvin ristiriitainen. Mennään kohta hetkeksi, puikahdetaan vähän tuosta niin kuin sun julkaisuhistoriasta ja muusta vähän muihin aiheisiin, mutta tässä vaiheessa mä haluaisin vielä avata vähän yhtä biisiä. Jaha. Ollaan tehty vähän liian vähän Tupin kanssa tässä meillä on kuitenkin taitavia artisteja. Vähän voisi jotain lainien kräkkäämistä auki tässä harrastaa. Me funtsattiin tuossa, että tuossa niin kuin nykyajan sinkuista, niin Käärmeet-biisillä on vähän piikkiä
minkä voisi ajatella, että siellä on ehkä vähän industrille, ehkä jopa kollegoille. Ehkä. Jossain vaiheessa käärme on luikerellut. Musta tuntuu, että jotenkin mä haluaisin ehkä vaan yleisesti tuoda sitä, niin kuin just sitä aihetta esille, että silloin kun sä oot just olla siis niin kuin syvissä vesissä ja tuntuu, että oikein mikä ei lähde, niin silloin yleensä ne, niin kuin, ne hännystelijät ja semmoiset, niin kuin, ne oikein niin kuin haistaa sen pitkään, tonne pääsee nakertaa huolelle, toi ei tajua tällä hetkellä niin kuin mistään mitään. Musta tuntuu, okay. Että mä vaan niin kuin, että tavallaan just toi aika niin kuin oli sellaista, että mä niin kuin vedin tosi paljon puoleeni niin sellaista jengiä, jotka niin kuin tavallaan oli valmiita ihan mihin vaan ja tiedät, sä tekee ihan mitä vaan, mutta sitten kun tulee se, niin kuin se teon hetki, niin onkin aika hiljaista tai silleen, ja kaikki niin kuin oli tosi kovia räppäreitä ja sitten kun oli aika räpätä, niin sitten ei ole tullutkaan enää mitään tai silleen, että niin kuin jotenkin musta tuntuu, että toi vaan yleisesti kertoo vaan niin kuin siitä, niin kuin että ehkä mä halusin vaan tuolla biisillä varoittaa jengiä, että nyt ei tarvitse tulla koittaa enää. Okei. Hemmetin hyvä. Et kyllä se on ehkä enemmän semmoinen niin kuin jotenkin, että sä haluat vaan ehkä niin kuin suojella itseäsi jatkossa ja tehdä selväksi, että nyt mä niin kuin näen, mitä jengi niin kuin pahimmillaan ajaa takaa. Ja semmoinen sinisilmäisyys ei ehkä ole enää kauhean niin kuin kauhean niin kuin hyvä piirre. Se on kyllä sellainen ominaisuus, mitä ehkä tämä meidän ala. Niin. Niin kuin. Eikö just näin. Vaikka että kun se on niin kuin, että haluaa olla niin kuin hyvän tahtoinen ja haluaa uskoa hyvää ihmisistä ja mä haluan pitää kiinni siitä piirteestä, että uskoo aina hyvää ja haluaa niin kuin auttaa. Mutta sitten kun tulee tavallaan tollaisia niin kuin kohtaamisia ja kaikkia niin kuin juttuja, niin se tosi herkästi niin kuin myrkyttyy ja se on mun mielestä tosi sääli, koska se on mun mielestä semmoinen piirre, mistä haluaa kuitenkin pitää kiinni. Sitä kyynistyy helposti. Niin, eikö just nimenomaan. Miten muuten, eikö siellä ollut vähän joku semmoinen unity-linekin, oliko se Tupi just tässä biisissä? Musta se oli käärmeessä, oli joku tästä, minkä mä ajattelin, että siinä oli joku just tästä Mimmien unitista, mikä ei sitten ollutkaan niin juttu. Niin. Olisiko sieltä jotain? Ja sitten mä rupesin miettimään sitä, Itse mietin, mutta voi olla, että tämä on nyt vaan minä. Mutta kun samaan aikaan on ollut näitä, just tuli Dreamgirls ja tätä niin kuin paljon puskettu tätä niin kuin Mimmien kollektiivista tekemistä ja muuta. Ja sitten jotenkin sano nyt vaan. Mä mietin, että onko tämä jotenkin sinne päin jabaus. No en mä halua mitään niinku name droppailla mitään, mutta ehkä musta tuntuu, että kun mulle oli tosi tärkeää silloin, kun me tehtiin just niinku 09 muuta, kun mä kaikissa on ollut mulle se, niinku se Mimmi semmoinen, niinku, että se on ollut aina se mun, niinku, just niin kuin mä puhuin, semmoinen niinku hyvän tahtoinen kela siitä, että Mimmit niinku tekee yhdessä ja näin. Right. Mutta musta tuntuu, että ehkä mun moka oli se, että kun mä olin niinku artistina täällä ja sitten mä revin niinku niitä Mimmei täältä niinku ylöspäin, niin sitten tavallaan ne rupesikin käyttää tavallaan mua semmoisena niinku, että mun olkapäät voi niinku ponnahtaa. Niin tai silleen, että se ei ollutkaan, että kaikki tekee yhdessä, vaan minä revin jengiä ylöspäin. Että se ei niinku tavallaan, että mä ymmärrän, että silloin kun kaikki on samalla viivalla ja yhdistetään voimat ja alkaa tekemään, niin se on ihan eri asia, kun on yksi Mimmi, joka on niinku iso mainstream-artisti, ja sitten on niinku Mimme, jotka on vaan siellä, minäkin osaan, tiedätkö? Niin se on... niin, että sä koetko, että sua on käytetty silleen niin kuin ponnahduslautana tai... Niin. Tai musta tuntuu, että sitä käyttiin niinku väärin. Niinku, et mä oon niinku jotenkin se, että mä haluan auttaa, mutta mä haluan nähdä, että duunia tehdään. Eikä silleen, että niinku jengi tulee niinku sanoa, että nyt mä oon niinku tonkaa ja nyt mä oon niinku tänkaa. Ja niinku, että tavallaan mennään niinku puhe edellä, vaan se, että niinku oikeasti räpätään. Ja niinku tehdään kovia biisejä. Että mennään niinku biisi edellä. Ja musta tuntuu, että siellä on niinku jengiä, jotka... Niinku, että yksikin Mimmi oli ottanut niinku sinkun kannet ennen kuin se oli tehty yhtäkään biisiä. Mutta eihän tämä ole mikään uusi. No, tätähän on ollut aina. Että, no, totta kai, mutta se on mulle itselleni niinku tavallaan, mä otan tommoseen tosi niinku jotenkin
raskaasti. Siis tai silleen, koska mun mielestä työ pitää tehdä ekaksi ja sitten niin kuin fiilistellään sen jälkeen. Tai niin kuin, et, niin se oli mulle ehkä vaikea huomata, että jengi oli tosi eri asenteella niin kuin mestoilla, mihin mä olin itse tottunut. Niin, niin. Mut monestihan tota on ollut, että on, ainahan musapiireissä on, ja varmaan viihdemaailmassa yleisestikin on näitä tyyppejä, jotka haluaa olla artisteja, tosi nyt lainausmerkissä artisteja, mutta ei halua tehdä sitä duunia. Ja imago kiinnostaa enemmän. Kyllä. Tai se, niin kuin, että jotenkin musta tuntuu, että nyt on vaan jengi haluaa tehdä kaikkea sen verran, että ne voi sanoa Instagramissa, että mä oon tää tyyppi. Tai silleen, niin kuin, että mä voin näyttää, että, niin kuin, että eihän sun tarvitse tehdä tavallaan kuin yksi verse, niin sä voit iskeä sen Instagramiin ja sanoa, että sä oot räppäri. Niin kyllä, joo. Ja siis vaan niin kuin affiliaation kautta, että sä oot jotain jengiä, sekin niin kuin riittää silleen, että on rullaan näitten kanssa nykyään. Jep. Sekin on joku asia. Kyllä. Semmosia ne käärmeet on, kato. Wow. Uiskentelee eri skeneihin vaan, kato. Mm. Joo. Ei, mutta tosi hyvä. Meidän tarvii kauhean ruveta harrastamaan tällaista biisin avausasiaa. Tästähän tuli, kato, hyvää jerryä. Jatkossa tuleville vieraille. Saatatte joutua avaamaan biisejä. Sanoistanne tilille. Just näin. Sohvalla. Mitä tuli sanottua, niin. Osio? Joo. Siis mulla oli ajatuksena vielä käydä noissa vähän niin kuin niissä oman musat tekemisen ulkopuolisissa asioissa, mutta oikeastaan sä oot puhunut aika kattavasti, esimerkiksi Idolsit ja muut, jos ei sydämellä ole esimerkiksi sieltä mitään. No ei, mulla on yleensä tapaan aina puhua kaikki etukäteen, ole vielä kukaan kerkesi kysyä mitään. Kyllä, joo. Ja tosiaan siellä Idolsissakin vellottiin ja siitä Almastakin tuli kysyttyä, niin kyllä me varmaan voidaan mennä olennaiseen. Tänään on uusi albumi ulkona, jolta myös tämä Käärmeet-sinkku, joka on myös ollut meidän raadissa. Ai jaha. Käärmeet on lohkaistu tältä albumilta ja meillä oli myös, Arbistakin on ollut meidän raadissa. Noni. Olemme arvostelleet sinua. Hmm. Kiva. En nyt muista, miten ollaan sinua arvostelleet. Älä selitä. Äläkä kuuntele. Mä heti kotona meidän tarkistaa. Mä otan viestiä perään. Kyllä. Joo, hyvä. Nyt sä oot jo siinä, niin sä tulit kuitenkin. Joo, niin sitten näin, sä menet himaan ja katsot, että pelkkään nelosta. Ja kiellän, että tätä jaksoa ei saa lähteä. Ihan kiva. Mä en oikein muista käärmeitä varmaan, kehuin. Kehuin kyllä kovastikin. Siis tuosta Arbist taisi olla vaan silleen, että meillä oli aika kova konsensus tässä sohvalla niin kuin siitä, että olisi voinut olla vielä härskimpi. Mm. Meinaatko? Ei seksikään suklaa verse ollut tarpeeksi härski teidän mielestä vai? Ei, se, niin kuin, niin, koska itse täytyy myöntää, että kun mä niin kuin luulin tekeväni niin semmoisen hassunti, että se kaksimielisen biisi ja sitten kun Viki tuli ja nauhoitti versiä siihen, mä vaan, tästä on kaksimielisyys niin kuin todella kaukana enää tästä niin kuin biisistä. Hän teki hyvin selväksi, että mistä on niin kuin kysymys, mutta ehkä se on näköjään olisi tehnyt vielä vähän niin kuin survasta syvemmälle. Kyllä, tossa. Mä muistan, että siellä on joku vähän vielä, että ruuvia olisi voinut vielä antaa. No, mutta siis on vähän, mä ajattelin, muistelin, että sä vähän niin kuin, että pehmoporno on tylsää. Niin, sekin on totta, että sitten tehdään kunnolla. Ai. Ai. No, mutta joo, tosiaan, tässä on ollut kaiken näköistä vastatuulta kuulemma. Ja nyt voi paljastaa sen, että Sininhän piti tulla aiemmin jo tänne ja albumin piti tulla aiemmin, mutta on ollut vähän koronaa. On ollut vähän kaiken näköistä kyllä. Hienoa, täällä on iloinen ja vapautunut artisti sohvalla ja pitkä prokkis on nyt saanut päätöksensä ja onnea tosiaan vielä uudesta levystä. Mutta nyt pääset vähän kertomaan myös, että mitäs tuossa on kaikkea. Takkuiluakin ollut matkalla. Jengi arvostaa sitten tätä taidetta, alussa puhuttiin, että ei ole mitään bulkkituotetta. Mustikka Makkonen on nyt tullut. Just näin, Mustikka Makkonen on nyt pihalla ja jotenkin musta tuntuu, että se tuli tietyllä tavalla, toi levy, tai noi biisit tuli musta tosi niin kuin helposti, koska jotenkin musta tuntuu, että mä olin aika paljon niin kuin tossa välissä kerennyt niin kuin kasvaa ihmisenä. Ehkä tietyllä niin kuin lifestyle oli myös niin kuin muuttunut, niin sit oli kiva jotenkin vähän vitsailla siitä ja jotenkin tuoda tavallaan sitä uutta niin kuin elämäntyyliä niin kuin esille kuitenkin niin kuin rapin kautta tai silleen, että se nyt voi ihan niin kuin pullan leipomisesta voi koko levyä tehdä tai se, no enpä mä kyllä ole paljon pullan leipunutkaan, jos sitä siellä tarkkoja ollaan, mutta niin kuin, silleen pääpiirteitä ajateltuna, mutta se oikeastaan lähti, toi levy tuli silleen vähän niin kuin Universalit alettiin jo vähän kyselemään, että no, olisiko vähän matskua tulossa. Ja sitten niin kuin ehdotti
biisileiri ja mä en ikinä elämässä, niin mulla ei ollut biisileiri ja mä olin jotenkin tosi tarkkaana sen suhteen, että biisit pitää tehdä itse ja niin kuin, mitään, että kaikki pitää niin kuin itse repiä itsestä irti. Ja sitten mä ajattelin, että no hemmettiläinen, että kokeillaan, että onhan se niin kuin jotenkin kiva, että eihän siinä mitään häviäkään. Mm. Ja sitten jotenkin mulla tuli tosi hyvä fiilis siitä, että 2 päivää niin kuin jengi vaan teki sulle tavallaan niin kuin musaa. Tai lähinnä sille, että mulle oli edelleen tosi tarkkaa tai tärkeää, että mä niin kuin kirjoitan mun rapit niin kuin itse, mutta on niin kuin kertsejä ja tällaisia. Niin se oli jotenkin tosi silleen, sitten tuli tosi hyvä mieli, että jotenkin että nämä kaikki lahjakkaat tyypit on täällä tekemään. Mutta sitten loppujen lopuksi kuitenkin, sitten mä vaan niin kuin, siltä biisleiriltä jäi yksi, Maria Magdalena on täältä kyseisellä niin kuin biisleiriltä jäänyt siihen levylle, mutta oikeastaan kaikki muut on sitten niin kuin tuli tehtyä sitten pianomiehen ja Jacobin kanssa studiolla. Että sitten kuitenkin mä päädyin siihen, niin kuin sit siihen, semmoseen, niin kuin, siihen tuttuun ja turvalliseen tapaan tehdä sitä musaa. Tähän oli just puuttumassa, kun katoin levyn tekijätietoja, ja niin valtaosassa biisissä olit kuitenkin ainut sanottaja siellä. Että eikö Sonnu oli jossain biisissä? No se oli siinä just siinä Maria Magdalena, se oli tavallaan se ainoa biisi, mikä tuli niin kuin biisleiriltä. Että siihenkin sitten, se oli tavallaan aika, että mä tykkäsin jotenkin siitä, että joku tekee sulle vähän niin kuin sen rungon ja sit sä saat räpätä sinne sekaan. Mm. Se oli aika niin kuin semmoinen freshi tuulahdus. Tai semmoinen, koska ennen sä oot tottunut siihen, että se on aina se, niin kuin se versikertsi. Mm. Niin kuin, ja sitten sä, kun se eka verse tehty, niin sit sä oot silleen, että mistään hemmetistä mä revisin tokan verseen ja sit se vaan niin kuin revitään jostain perseestä. Mutta jotenkin se oli kiva uusi tapa tehdä. Mutta silti samaan aikaan se jotenkin sit kuitenkin ne kaikki loppujen lopuksi ne biisit tuli niinku ite, niinku jotenkin sieltä sitten omistetus, koska kuitenkin levy kertoo omasta elämästä, niin on hyvin vaikea jonkun toisen kirjoittaa sun elämästä. Arvaa Sini mitä? No. Tässä jaksossa on tullut aika selkeästi esille se, että sä oot aika old school. Niin, toi on muuten totta. Sä oot kauhean konservatiivi. Old school räppi muija. No mut hei, kyllähän tässä niinku on aika kauan kyllä, kun tässä tätä eletty ja hengitetty. Tätä, kai ne väkisinkin no, jää iskostuu tietyt kyllä, asiat. Kyllä. Niinku, mut se oli hauska, kun oli pyytänyt sinne biisleerille Kinoksen. Ja sit se, joo, ja se oli mun mielestä hieno lisäys sinne. Niinku, mut sitten jotenkin, se oli mun mielestä hauska, kun sekin, musta tuntuu, että se luuli, että se tulee kirjoittaa mulle räppejä sinne. Koska sit kun mä menin ilmoittaa silleen, että mullahan ei sitten kukaan räppejä kirjoita, niin sekin on old school, että sekin oli heti silleen, tiedätkö, silleen, niin kuin, että se kyllä niin kuin dikkaili siitä, että mä tulin hyvin niin kuin silleen, tiedätkö, niin kuin eti ilmoittamaan. Ja sit se olikin varmaan vähän sen jälkeen, no mitä siitä on, mä täällä sitten teen. Mitäs mä nyt sitten teen? Mut niin kuin, joo, kyllä se on itselle tosi tärkeä. Tuo ihan erikoinen oletus, että sä et kirjoittaisi räppejä itse. No sekin on totta. Mutta ehkä just kun aikaisemmin puhuttiin siitä niin kuin levikset aidosjutusta, että jos on tullut semmoinen niin kuin Kela, että tuo nyt toi levyyhtiö plantti tai tuote. Että sä oot vaan niin kuin keulakuva. Joo. Mut kun asia ei ole näin. No näinhän se just ei oo. Mutta sä kuulostat ihan kauhean vapautuneelta tuolta levyltä, että no kiva kuulla, koska musta tuntuu, että se oli just se, että mun piti päästä niinku vapautumaan siitä kaikesta, niinku, että joo, kyllä se otti aikaa, ottihan se niinku useamman vuoden, mutta nyt musta tuntuu, että mä ekan kerran pääsin siihen, niinku, mistä mä aiemminkin jo puhuin, siihen tietyllä tavalla semmoiseen niinku luovaan lapsikkaaseen tilaan, kun sä et enää muista sitä kaikkea painetta ja se on vähän niinku, ja kaikki semmoinen kritiikki, kun jengi huutaa somessa, niin se tavallaan, kun sä oot tarpeeksi kauan pois sieltä somesta ja keskityt johonkin ihan muihin asioihin, niin sit sä tavallaan löydät taas sen puolen itsestäsi, joka luo niitä makeita. Ja just se, että tulee itse niin kuin tahtomattaan in a way. Joo, ja se kuuluu. Et mä vähän just ajattelin sitä, että kun kuuntelin tuota levyä, kun saatiin se ennakkoon kuuntelua. Saatiin ennakkoon. Kiitos siitä niin. Sun label-repillä. No, tosi kiva. Se oli hienoa myös levyyhtiön puolelta. Tuli mahdollisuus kuulla ennakkoon se, ja mä just mietin sitä, että nyt kun puhuit tuosta, että debyytillä kuului se kiire ja paine tavallaan, ja sitten välillä on niin kuin noissa aikaisemmissa julkaisuissa se itsensä etsiminen on näkynyt ja kuulunut. Niin mulle tuli tosi vahva fiilis, että nyt meillä on artisti, joka on löytänyt vihdoin sen äänensä ja oman juttunsa, ja se kuulosti kauhean nimenomaan vapautuneelta ja eheltä. Ja sillä, että sulla on tosi hauska, että mulle tuli semmoinen olo, että tätä tehdessä on ollut hauskaa. Hauska, eikö just nimenomaan. Joo, ja sitten se nimenomaan olikin. Ja jotenkin musta tuntuu, että se mulla kävi hyvä tsäkä, että mä onnistuin jotenkin niin kuin
löytää, jotenkin yhdistää niin kuin Jacobin ja pianomiehen, jotka on kaksi aika hauskaa sälliä, niin sitten mä voit kuvitella, että kyllä siellä studiolla niin kuin on naurettu. Ja jotenkin mun mielestä, kun mulle semmoinen niin kuin, semmoinen läski jenkkibasso on aina niin kuin semmoinen must. Mm. Ja sitten jotenkin taas pianomiehellä on taas sit se ihana melodinen semmoinen niin kuin sielukkuus. Niin sitten jotenkin ne vaan kaksi yhdessä jotenkin toimi mulle tosi hyvin. Tai jotenkin, että kaikki tavallaan soundi oli just sitä, mitä mä niinku toivoinkin, että se oli. Ja musta tuntuu, että ekan levyn kohdalla mä tosi paljon niinku taistelin sen kanssa, että mulla oli jotenkin semmoinen, niinku, että mä dikkasin semmoisesta niinku, vähän semmoisesta niinku UG Moonbahton soundista, mutta sitten kun sä annat sen Moonbahton soundin jollekin niinku, tiedätkö, mainstream-tuottajalle, niin sehän ei oo sitä enää sitä soundia, vaan se on semmoinen kuminen joku outo versiointi siitä soundista. Niin sitten tavallaan mä vähän niinku tyydyin siihen, että okei, no että nyt, että tämän niinku, mä en saa tästä sen niin kuin enempää sen kuulosta, tai siitä tuotannosta ei tule yhtään sen niin kuin enempää mun kuulosta, vaikka mä kuinka tässä nyt jankuttaisin. Niin sit sä teet tavallaan vaan niin kuin meet vähän niin kuin teet niitä innovate niitä kompromisseja, kun se kompromissin tekeminen on yleensä se just se viimeinen virhe. Jep, ja sä et, jos sä laitat tuottajan tekemään, joka ei... Niin kuin ymmärrä sitä soundia. Jos sä laitat pop-tuottajan tekemään vaikka trappia, niin. joka voi emuloida tiettyyn pisteeseen asti, mutta jos ei ymmärrä sitä estetiikkaa niin. ja hommaa ihan loppuun asti, niin sitten se usein sitten kuulostaa. Sitten tulee aina vähän karaoke-versio sitten. Juurikin näin. Ja tuotantopuoli oli erittäin onnistunut. Ja just ehkä se, että jos siinä on ollut samat tyypit niin kuin läpi levyn, niin totta kai se kuulostaa eheältä silloin. Ei kun just näin. Ja musta tuntuu, että se oli niin kuin tosi tärkeää, että päästä tekemään niin kuin tavallaan sellaisessa niin kuin kiinteessä porukassa se niin kuin levy alusta loppuun. Toki just niin kuin Maria Magdalena oli Joonas Parkkosen tuotanto ja sitten Illuusio on Minna Koiviston. Mutta muuten koko levy on sitten niin kuin Janali ja pianomiehen käsialaa. Mikä on Blueberry Makkosen tällainen, niin kuin, jos sun pitäisi sanoa sille tällainen joku johtoajatus, punainen lanka, kantava teema, onko sellaista, niin kuin millä... No musta tuntuu, mitä sä oot yrittänyt tällä eniten viestiä? Kokonaisuudella sanoa. Niin, just näin. Hyvä. Musta tuntuu, että ehkä se on vähän semmoista, niin kuin, mä oon halunnut ehkä leikitellä sillä ajatuksella, että miten niin kuin sabotaas silleen jotenkin niin kuin integroituu sellaisen aikuisen naisen niin kuin sielun maisemaan. Ja sitten samaan aikaan, kun mä en ehkä miellä itseäni ehkä vielä niin kuin ihan seksityypiksi, niin sitten se oli kiva ehkä myös tuoda sellaista sarkasmia kaikkea niin kuin siihen mukaan, että ei ehkä ole se tyypillisin... Niin kun, tai ehkä, että sulta odotetaan jo tiettyjä asioita, mutta sit sä oot vielä vähän niin kuin sieltä, että silleen, että mä haluan vielä vähän niin kuin kokea ja tehdä juttuja. No siinä on vähän just sitä, että kun ne ollaan jo tavallaan aikuisia, mutta sit ei vielä välttämättä kuitenkaan. Mm. Toinen jalka kotirouvuudessa. Ja sit, kuitenkin on poikaystävä, joka pelaa vaan pleikkaa. Niin, ja siinä on aina se niin kuin, kiitos. Se on tullut sydämestä. Että kokemusta on. Mä uskoisin, että mun kaikki eksat vois samaistua. Mä voin kuvitella. Joo, se oli mun mielestä hauska, kun me oltiin jossain, missä juhlissa me oltiin, ja siellä oli jotain näitä e-sports-pelaajia, ja ne oli kaikki lähettänyt Excelille se viisi. No, tuli heti semmoista, niin kuin, se tuli vertaistukea. Ai vitsi, joo. Mut toi on kyllä, siis niin kuin se on niin kuin hauska biisi, mutta se on aihe, mikä ei ole todellakaan yhtään hauskaa. Mm. Että se on niin kuin... makeasti niin kuin tehty silleen, että se on aika kepeä, mutta eihän siis, tämähän on... Mutta kyllähän se vituttaa. Aika karmeaa silleen, että jos se on niin kuin häviä teknologialle tavallaan. Otin myös vähän itteeni, että olisiko pelaamisesta syyllistä. Mä oon niin loppu tähän. Antakaa mun pelaa. Joo. Joo, ja muuten hieno cover artti siis. Siis jos eläisimme fyysisien levyjen aikaa, niin... sisälehdillekin olisi varmaan riittänyt kaikki. No kyllä. Se oli hyvä. Se on myös sarjassa, että toi on sääli, että sä et pääse luomaan tavallaan sitä cover-arttia ihan eri tavalla. Kuin... Suurin osa näkee sen postimerkin kokoisena kattoon. Just näin. Se on jotenkin, siellä menee vähän niin kuin helmiasioille helposti. Levyn kanssa näkyy isommin Instagram-kuvassa. Niin, just näin. Lähestulkoon. Ikävä. Mutta oli kiva tehdä Saara Tausin kanssa kaikki nuo kannet tehtiin. Itsellä on ollut aina niinku tärkeää se, että mulla on aina aika crazy ideoita ja sitten mun pitää vaan löytää se tyyppi, joka osaa niinku
toteuttaa ne crazyt ideat. Ja Taussi oli kyllä just se muija siihen. Hyvä, hyvä. Oliko Tupi joku sieltä tulossa? Kuulin hengityksesi ihana näin. Kaikki muutkin. Niin, mistä levyn nimi Blueberry? Totta kai Sini, joo, mutta... Niin, siis mun nimi on Sini Maria, niin siinä... Tuo tulee. Sun lempilaike on Blueberry. Niin, tai oikeastaan mähän sanoin siinä biisissä, että mä oon paras lajike kuin Blueberry. Tai silleen, että let's not go there. Tämä Suomi ei ole valmis näihin keskusteluun. Joo, mä oon jo 7 kanteni tosta aiheesta ansainnut. Niin. Kauhanen puhuu vaan muffinsseista. Kyllä. Chocolate chip. Joo, miten muuten tosta albumista nyt sitten oliko sinkkujen julkaisujärjestys jotenkin niin kuin, miten oli suunniteltu toi, että mitä tiputetaan? No kyllähän ennen. Suunnitelmia aina tehdään, mutta harvemminhan ne sitten menee niin kuin suunnitellaan, että niin kuin että kyllä se niin kuin, ota sitten. Olis Käärmeet eka. Käärmeet oli eka sinkku, se oli kyllä ihan niin kuin sovittu, mutta musta tuntuu, että kaikki muut sinkut oli sitten sellaisia niin kuin hätäratkaisuja. Tai ei hätäratkaisuja, mutta vähän niin kuin silleen, että okei, se jotain. Mitä suunniteltiin ei tapahdu, joten nyt otetaan tämä. Ja niin kuin silleen, että mulla kävi online kohdalla tosi hyvin, koska sitä ei levyyhtiön puolesta oltu niin kuin missään kohtaa suunniteltu sinkuksi, mutta mä olin niin kuin salaa haaveillut siitä ja sitten Vesta kuuli sen ja se laittoi hirveän älämölön pystyyn, että tämä on oltava sinkku, että on niin kuin aivan oltava sinkku. Ja sitten jotenkin musta tuntui, että se, että kun se sanoi se mulle ääneen ja mä olin toivonut sitä vähän niin kuin jo päässä, niin sitten se jotenkin antoi mulle semmoisen niin kuin rohkeuden, että mä menin sen levyyhtiin, että tämä on muuten se seuraava sinkku, että tämän on oltava se seuraava sinkku. Ja sittenhän se olikin, niin se oli vähän niin kuin ainakin semmoinen onni onnettomuudessa. Kauan tämän levyn tekemiseen meni? No aika kutakuinkin vuosi. Että kyllähän niinku moni niistä biiseistä oli jo niinku reippaasti viime vuoden puolella niinku ready, mutta se, että tavallaan se kokonaisuus niinku jotenkin muodostuu niinku levyksi, että viime vuonna kuitenkin oli ehkä enemmän vaan kasa biisejä. Että sitten musta tuntuu, että tämän niinku vuoden alkupuolella se sitten niinku vihdoin sai sen, niinku sen levyolomuotonsa. Cool. Mitä mä haluaisin tuosta albumista tietää? Anna jengille sellainen, niin kuin, että jos niillä on vaan 5 minuuttia aikaa ja niiden on saatava niin kuin paras mahdollinen mielikuva tästä albumista, niin minkä biisin sä heität niille? Että kuunnelkaa nyt edes toi. Eik. Musta tuntuu, että se on jännä, kun jengi useasti kysyy, tai ei useasti, mutta jos kysytään niin kuin lempibiisiä, niin se on tosi vaikea sanoa, kun musta tuntuu, että sä aina niin kuin, vähän niin kuin rakastut niihin biiseihin aina, niin kuin, että sulla on joka momentti aina tietyn biisinkaan, niin sit just musta tuntuu, että sit jälkeenpäin, tai sit kun se on kokonaan valmis, niin se on vaikea ehkä, että mikä niistä biiseistä oli nyt se, mikä eniten niin kuin sykähdytti tai silleen, mutta... ehkä mä vaan lähtisin kuuntelemaan sitä levyä alusta 5 minuuttia. Niin se kyllä niin starttaa hienosti, joten ehkä se on ihan niin, hyvä. Niin, musta tuntuu, että jotenkin siinä niin introbiisin niin kohdalla, niin mä vaan muistan sen hetken, kun Väiski oli siinä niin kuin koneella ja yhdisteli niitä sampleja. Ja mä siis oikeasti mä kierin siellä lattialla silleen, että tää biitti vaan muraa, mutta tää vaan muraa. Niin kuin, että se oli vaan jotenkin, niin kuin, siitä tuli kyllä tosi hyvä. Mä muistan, että, niin kuin, että se on kiva, kun... jos jotkut tavallaan niin kuin jostain tulee niin semmoinen voimakas reaktio, että tämä on nyt just sitä, mitä mä tarviin tähän hetkeen, niin mutta se oli kyllä todellakin sitä. Käänsit sitten asetelman päälaelleen ja murhasit sen biitin. Niin, no. Onnittelen. Kiitos siitä. Siis oltiin just viime piirantain kuvaamassa kyseisen biisin videoon, niin pääsin ajaa tankkia ekaa kertaa elämässäni. What up? Tum. Se oli tosi siistiä. Kuumottavaa kuin mikä, mutta tosi siistiä. Rikoitko mitä? En usko pois. Silleen, ootte mä vähän pakita. Joo. Ei, mutta se oli hyvä, kun mä lähdin pakittaa sieltä, niin siinä tankissa, mä en tiedä, onko tää joku tankkien niin yleisjuttu, mutta siis se meni päinvastaiseen, että kun sä viit oikealle, niin tankki kääntyy vasemmalle. Niin, siis niin se oli hyvin niin kuin jännittävää toimintaa kyllä. En ole ikinä ajanut panssarilla on ollut. Kyydi se on ollut. Joo. Kyllä. Joo. Se oli siistiä. Joo. No hei, vähän nyt vielä sitten, katon Negan kautta nykymaailmassa, niin mitä siellä oli vastatuulta kaikkea? Voi, mistä minä aloittaisin?
Kato, tää tulee piti tulla, mutta tuleekin nyt. Milloin sen piti tulla alkuperäisessä? Piti tulla toukokuussa. No just näin. Joo. Just ja näin. Siinä niinku, itse asiassa toi niinku vika fiitti, se Aerobist fiitti oli se, minkä takia se roikkui ihan niinku, että se oli niinku oikeastaan koronan lisäksi suurin syy, miksi se levy niin kuin venähti. Oho. Ja se oli niin kuin, mulla oli tulos siihen eräs fiitti, joka vähän niin kuin roikkuu. Tai siis ei saanut sanotukset, että hän ei ole tulossa. Ja sitten loppujen lopuksi sai sanottua, niin sitten hirveässä hädässä pitää. Niin kuin. Ja se oli jännä, koska periaatteessa niin kuin, suklaa oli mun niin kuin, ensimmäinen kela siihen biittiin tai biisiin. Joo. Mutta sitten mä lähdin niin kuin, vähän niin kuin jotenkin etsii sitä kuitenkin se fiittiä toista kautta, ja sitten mä päädyin loppujen lopuksi kuitenkin siihen, mitä mä alun perin mietin, että niin kuin niin. Se oli vaan niin kuin hyvin pitkä ja kivikkoisen niin kuin mutkan kautta tultiin taas niin kuin siihen, että se oli kyllä niin kuin, jos joku on meant to be, niin se oli sitä. Toimittiko suklaa sitten nopeasti? No pakko myöntää joo, ja se oli mun mielestä jotenkin ihanaa, että mä tyyliin, että kun mä olin silloin jo niin kuin ihan hädäs, mä ajattelin, että kukaan ei tule enää, niin kuin, että kukaan ei vaan tule tähän biisiin, ja mikään ei vaan niin kuin mene maaliin, ja sitten mä laitoin sen suklaalle, ja se oli jotenkin niin ihana, kun se jotenkin oli, tai se oli niin kuin jotenkin heti silleen, että kiitos, kun pyysit mua tähän biisiin, ja totta kai mä tuun, ja se oli seuraavan maanantaina, se oli studiolla, ja niin kuin perjantaina mä sen biisin sen lähetin, se oli maanantaina studiolla, mutta sitten taas sitten kun sen biisin piti tulla niin kuin kesäksi, eli se oli, olisiko se ollut ihan kesäkuun alkuun tai toukokuun loppuun, kun sen alkuperäinen julkaisu oli, niin, niin sitten Suklaan levyyhtiö sanoi, että mä en saakaan julkaista sitä niin kuin vasta heinäkuussa. Ja sitten mä tavallaan sen takia joudun odottaa kuukauden, ja se oli tosi raastavaa, koska mä olisin vaan nimenomaan halunnut sen biisin kesäksi. Ja musta tuntuu, että mut vähän niin kuin kiilattiin veke siitä silleen, niin kuin, että kyllä sä saat julkaista tätä, mutta sä et vaan saa julkaista tätä vielä. Niin kuin, että saat julkaista vähän niin kuin meidän artistien jälkeen. Niin kyllä se otti, sekin muun muassa oli yksi tämmöinen, mikä kyllä otti koville, että tavallaan tuntuu, että koko ajan vaan tulee niin kuin lunta tupaa. Mutta tietyllä tavalla musta tuntuu, että se oli niinku kuulu mennä näin, ja tietyllä tavalla tää niinku nyt kun se levy on täällä, niin se varmasti tuntuu vielä niinku tuplasti paremmalta kaikkien noiden juttujen niinku jälkeen. Yeah. Kyllä näin on. Kyllä näin on. Ja kato, kun suuri taide vaatii myös tuskaa. No kun se on tuskaa. Kyllä. Tuskaa. Joo. Tässä tilanteessa nyt vaan se, että levy oli tavallaan valmis. Niin, eikö just nimenomaan näin. Että se tavallaan se on hyvä, koska sitten se olisi ollut vaikea tämän loppuun, niin kuin, että kun se oli tavallaan tehty jo, että sitten se oli vähän tämmöisistä niin ulkopuolisista tekijöistä roikku vielä vähän niin kuin sen pari kuukautta. Se on kyllä vähän, ei ole omissa käsissä silleen. Niin, eikö se on just siinä juttavaa, kun sä et pysty niin kuin vaikuttaa siihen asiaan, vaikka tekisit mitä. Niin se on ehkä ollut se piinaavin niin kuin asia, mikä tässä on, niin kuin, että sä vaan joudut tavallaan niin kuin tyytyä kohtaloasi ja oottamaan. Ja mä mun mielestä jotenkin tosi ahdistavaa myös niin kuin istua niiden sun biisien päällä, kun ne on ihan täysin valmiita, sä vaan haluaisit jengi kuulee ne, ja sä vaan et saa soittaa sitä jengille, niin kyllä se on ollut aika raastavaa. Se on turhauttavaa. Joo. Sulla on levyllä fiittinä, siinä on suklaa lisäksi, on siellä on Vesta ja Pyhimys. Kyllä ja, vaan. Miten nämä valikoituvat? Miten valikoit heidät fiitteihin? No musta tuntuu, että kun me tehtiin Illuusio-biisin, niin se on oikeastaan aika vanha biisi. Se on ainoa tuossa levyllä, mikä on tehty siis, että sitä ei tehty tässä niinku vuoden aikana, vaan se tehtiin, olisiko ollut 2017. Sitten jotenkin se on aina jäänyt mulle semmoiseksi biisiksi, että jos mä teen julkaisun, niin että jos se tavallaan istuu siihen, niin se olisi mulle tosi tärkeää. Mä en ole missään kohtaa halunnut, niin kuin, että paljon on myös biisejä, joita ei ole tuossa levyllä, jota haluaisin julkaista, mutta tavallaan ne ei vaan niin kuin, jotenkin istunut tuohon julkaisuun. Mutta sen jotenkin se sitten, niin varsinkin siinä kohtaa, kun mä pyysin Vestaa siihen ja me mentiin studiolle, ja sitten kun mä kuulin ne sen verset ja sydämin, niin mä olin silleen, niin kuin, että siis se muijan ääni on vaan niin mieletön. Ja mulla oli jotenkin tosi tärkeää, että saada se nimenomaan niin kuin että jengi totta kai olettaa, että jos sulla on Vesta-fiitti, että se on kertsi, niin sitten se oli mun mielestä niin kuin kiva saada niin kuin siltä vähän semmoinen niin kuin yksityiskohtaisempi tai semmoinen, niin kuin mikä verse yleensä on, että pureudutaan niin kuin yksityiskohtiin, niin se oli kiva saada siltä välillä niin kuin semmoinen kulma niin kuin siihen biisiin. Kova. Mutta niin oli tosi jotenkin, oli tosi makeet saada Vesta siihen, ja Aerobiisi itse asiassa tipahti levyltä yhdessä kohtaa veke, ja sitten se vähän teki niinku viime hetkellä comebackin, ja sitten mä ajattelin, että kuka niinku
kuka pystyy vetämään tuon aiheen niin, niin törkeäksi tai silleen, niin kuin, että vetää sen niin, niin päätyy kuin vaan voi, niin sitten sit oikeastaan hyvin nopeasti pyhi tuli kuvioihin siinä kohtaa. Et jotenkin mä niin kuin ajattelin, että et kuitenkin kun siinä puhutaan rakkaudesta Eeroon, niin, niin hän on siihen oikea mies siihen. Ai. Pyhin suhde Eeroon oli sangen hyvin kirjoitettu. Kyllä, juurikin näin. Ai, voi Eeroa. Joo, mutta on tosi tyytyväinen mun fiiteistä. Mä oon niin kuin kannan niitä niin kuin tavallaan niitä merittäjä kyllä kunnialla, että ovat levylleni tulleet mukaan. Mahtavaa. Olisiko se nyt sillä lailla, kun albumi on kerran ulkona, ja nyt on ehkä sun aika saada ottaa vähän aikaa chillisti. Jos haluat, voit nostaa jalat pöydälle ja fiilistellä meidän kanssa hetken aikaa vähän uutta suomalaista musiikkia. Oh, mutta ennen sitä käymme syömässä vähän pizzaa. Sinulla on siinä Pino Jatsia. Atonaalista fissiä, jazzia, kummintahottia Berliinissä. Sulla on siinä Pino Pizza. Special opera, Americana, New York Monster ja Quattro Stations. Kummintahottia Suomessa. Oh yeah. Valitse Americana, Quattro Stagione tai muu kuuma Suomi-hitti kotipizzasta. Ja näin, kyllä se hyvä oli taas. Sini söi kaksi pizzaa. Tupla pepperoni pizzaa. Niin söinkin. Joo. On viikon valittujen aika. Kyllä. Onko sulle tuttu konsepti? On tuttu. Tai siis on tämän ohjelman kautta tuttu. Voiko se olla jossain onko kellään muulla viikon valitut konseptia podcastissa? Jos on, niin Poistakaa se. Poistakaa se. Tai sitten tulee eka podcast-biiffi Suomessa. Mutta, eli 3 uutta biisiä. Ja vedetään ensiksi arvostelukierros ja jännetä vielä numeroita. Ja sitten kun ollaan kaikki kuunneltu, niin sitten vielä annetaan niille kouluarvosana 4-10. Ja tästä muodostuu sitten viikon valittujen valittu. Yksi voittaa. Joskus on nähty tasapelikin. Noin. Kyllä. Mennäänpä sitten uuden musiikin pariin. Ensimmäinen viikon valittu on Redraman Can't Find the Words. Word. Siitä Redrama, Can't Find the Words. Löytääkö Sini Sabotage-sanansa ensimmäisen arvostelijan? Siis kova biisi. Ja niinku, tykkää jotenkin Redramasta tosi paljon siitä, että sä aina tunnistat, että okei, nyt on Redraman biisi, mutta se onnistuu jotenkin aina niinku, kuitenkin tolleen niinku evolvaa itteensä vähän niinku uusiin sfääreihin. Tai jotenkin, niinku, että se on aina niinku uutta Redramaa, mutta kuitenkin Redramaa. Tai silleen, niinku, se on mun mielestä aina jotenkin niinku hyvä piirre artistissa, että sä oot tavallaan niinku uskollinen tyylille, mutta silti sä teet aina pystyt niinku luomaan nahkas uudestaan. Vähän menee pelottaa, että menee niinku Suomessa jotenkin noin, että menee vähän hukalle. Hyvin sanottu. Meneekin. Meneekin, hemmetillä. Ei ole mun vuoro. Konsensus helmiä sijoilla. Joo. Kyllä. Tuleeko muuta? No ei tarvii syvä analysoida. Niin kuin, se ei halua. Niin. Mä tykkäsin sit, niin kuin jotenkin, on totta kai aina,
aina Redramalla on niin kuin melodisuutta paljon biisissä, mutta tossa oli jotenkin vähän kuin uudella tavalla. Jotenkin taas vähän niin kuin uusi kulma tai jotenkin tykkäsin. Tykkäsin hyvä. Kovasti kaikin puolin. Hyvä. Hyvä, hyvä. Joo, Redrama, Sonnin taakan 2.0 kauden alumneja. Lasse oli mahtava jakso meidän kanssa itse asiassa. Se oli rehtinä ja avoimena tässä ja pitkä ura ja oli paljon tarinaa. Se oli hieno, hieno vierailu Lasselta ja tämä on ollut nyt jännä hetki Redraman uralla, kun on ollut pitkää hiljaiseloa ja terveyshuolia ja kaikkea. Ja nyt sitten tuleekin. Tuleeko näitä peräti viikoittain nyt? No melkeinpä tulee. Siltä se nyt ainakin on tuntunut. Mutta joo, mä oon fani ja mies on mun rakas ystävä, joten olisi vaikea niin kuin mollatakaan. Mutta mollaisin ja sais aihetta. Niin, mutta siis niin. Musta Lasse on niin mielettömän taitava ja toi niin kuin tosi tunnistettava soundi. Ja sitten vielä, kun on niin monta sellaista vaihetta, mitä voi vielä pistää silmää tuossa niin kuin vokalisoinnin saralla, niin flowhan on aina ihan timanttia. Ja tämäkin oli niin kuin herkkä ja suloinen rakkauslaulu tai tämmöinen ihaillaan pysäyttäkää tuo nainen, mutta silti niin kuin ihan super niin kuin tekniset kaikki. Ja sitten toi vaihto vielä tuonne korkeammalle tuolla lauluissa, niin ihan kyllä. Tosi hyvä. Mä yritin koko biisin ajan miettiä, niin kuin, että mihin mä olisin verrannut tuota tuotantoa, mutta mä nyt en niin kuin saanut sitä. Selviääkö, että kuka on tuottanut tuon biisin? Mä luulen, että näissä on ollut vähän sellainen nyt poikkeuksellinen. Täällä on jotain, jotain Amerikan tuttuja ja jotain, kun nämä on vähän siis nämä on ilmeisesti niin kuin levyyhtiön kanssa yhteisymmärryksessä tehty nyt, että nyt on tällainen periodi, että Lasse painaa nämä niin kuin itse tonne. Niin sitten täällä on hyvin ihmeellisiäkin. Tuottaja Zaya West, tai West yhdellä yksös V:llä. Joo. Siis, joo. Tätä on jännä homma. Mutta että toi viba oli semmoista, että siinä olisi voinut olla vaikka joku Music Soul Child tai vaikka joku D'Angelo tai joku niinku tämmöinen niinku neo-soul-laulujävä myös. Että ehkä se oli se niinku tunnelma ja se aikakausi, kun sellainen musa oli tosi isollaan, niin se on mulle hyvin rakasta. Niin tässä oli hieno. Oli kiva kruisailla ton kanssa. Makee biisi. Erittäin makee biisi. Mulle tuli kanssa vähän toi neo-soul tommonen. Ja jotenkin vähän Mos Def tuli mieleen. Mut tietty ironia tai myös semmoinen mun mielestä, niin kuin, tai siis tuommoisen niin kuin huolettomuuden päälle, niin, kuin, niin sit se tekee mun mielestä just se, niin kuin, just tulee Neo Soul ja Mos Def, kaikki se aikakausi niin kyllä, mieleen. Mutta se ei silti kuulostanut retroilta, se kuulostaa tosi tältä päivältä. Siis just se semmoinen, niin kuin, että Mos Def istuu Brooklynissa jollain jonkun pahvipoksin päällä ja vaan analysoi ja se Miss Fat Booty kävelee sieltä, niin toi niinku kertovuus oli tosi samantyyppistä. Oli, ja nyt tuntuu, että Lasse on kyllä, jos oli taukoa vähän räppäämisestä, niin nyt tuntuu, että ei kyllä ainakaan. Joo, ei ollut tylsynyt. Ei ollut tylsynyt, tai jos ruostetta on ollut, niin nyt on kyllä ruosteet rapissu pois aika lailla, koska tuossahan oli ihan naurettavaa virilieraamista sillä, että mun täytyy kuunnella tämä muutama kerta uudestaan, koska toi jep. Niin kun selkeästi sanoja löytyi sittenkin. Ja sanoja, paljon löytyikin. Jep. Niin upea biisi. Ja se, että miten vaivatta se voi vaihtaa tuosta melodisuudesta tosi tekniseen räppiin. Ja nimenomaan. Ja silti nimenomaan, niin kuin Sinikin sanoi, että kuulostaa aina Redramalta. Mutta silti löytää uusia puolia itsestään. Itse löytää lähinnä takapuoleen. No niin. No niin, Kari. Ja no tuossa kun nyt aloitettiin tämmöisellä raudan lujalla veteraanilla, niin mennäänpä sitten uudempaan sukupolveen ja uuden aallon edustajaan Le Fabelos ja Mielenrauha. Jahas.
Meidän lähtee uudestaan. Lefabelos ja mielen rauha. Joo. Mitäs herätti? Ihana tommonen nuotiolaulu viba. Kitara puhutteli. Onks tää yksi vai kaksi jäbää? Yksi jäbä. Joo, mä vaan Fabelos. Että onko se niin kuin monikko? Niin kuin. Lisäkysymyksiä, onko tämä kaveri täysin kantasuomalainen vai onko hänellä jotain ulkomaalaisia juuri? Voisin olettaa musavideon perusteella, että ei etniseltä alkuperätään ole välttämättä täysin suomalainen, mutta okay. Joo. En ole niin perehtynyt. Nimittäin tällä oli pointtia tässä tuota. Ja se menee näin. Siis musta oli tosi kliffa biisi ja niin se on kyllä, se oli biisi, mikä on niin kuin aihemaailmaltaan tehty monta kertaa, mutta ei se mitään. Ja sitten se oli muutamia niin kuin sanotuksellisesti musta tosi hienoja oivalluksia, ja mitkä aiheutti semmosia hyviä, mulla on tässä muutamaa kertaa, ja sitten taas muutamia sellaisia kompastuksia, mitkä johtuu vaan meikäläisen just näin, ei osaa itse puhua, ja muilta vaatii sanotuksellisesti hyvin. Niin, siis mun jumiudestani siihen, että mä oon aika kova äidinkielinatsi. Mm. Ja sitten kun sanat ei vaan niin kuin ole taivutettu silleen, kun niiden mun mielestä kuuluisi olla, tai esimerkiksi, että maljaa ei koroteta, vaan se kohotetaan tai nostetaan. Se pisti mulle korvaan. Joo, mutta semmoisia pieniä niin kuin pikkukompastuksia, niin mitkä voisi selittyä tosi hyvin sillä, että ei välttämättä ole ihan äidinkieli suomi. Tai sitten vaan, että junnut puhuu. Junnut puhuu ja setä ei ymmärrä. Välittämättä kieliopista ja setä ei ymmärrä. Näin. Mutta tunnelma oli tosi hieno. Sitä mä jäin vähän funtsaan tuossa, että tyttö oli, niinku, eikö teidänkin mielestä ollut, tai ei tarvitse tyttö olla, rakkauden kohde kuitenkin. lähtenyt menee. Ja sitten tehnyt tässä väärin hänelle. Niin, ja eläteltiin toiveita, että josko reissu lämpimään voisi vielä korjata tämän rikkoutuneen astian eheäksi. Oikeassa maailmassa se ei koskaan yleensä kyllä toimi, mutta joo. Ehkä tämmöisessä biisissä voi olla ihan mukava. Kyllä, kyllä. Mutta ei tässä oikein niin kuin mitään ikävää pääse sanomaan, kun siinä lupsakkaasti se meni eteenpäin ja mä tykkäsin tosta niin kuin voksusoundista ja tämä oli vähän erilainen Fabelos-biisi, kun me ollaan ollut aikaisemminkin raadissa, niin sekin oli myös tosi kiva, että ei näköjään tule samasta puusta nämä rallit. Joo, tämä oli kyllä ainakin mun niin kuin ensikosketus kyseisen artistiin. Joo, ja siis pahoittelen, mutta mulle sillä on uusi artisti, että mun oli pakko antaa vähän lisäkysymyksiä, koska mulla ei ole... Käsittääkseni siis todella nuori kundi. Että ihan... Mun mielestä jotenkin vaan, mulla tuli tämänkin biisin kohdalla, jonkun muidenkin biisien kohdalla jotenkin tullut semmoinen niin kuin olo, että jotenkin silloin, kun niin kuin 10 vuotta sitten vielä niin kuin kundit, tiedätkö, räppäs autoista ja horoista ja tiedätkö, kultakelloista. Mm-hmm. Ja sitten jotenkin nyt kun mä tulin takaisin, niin jotenkin kaikki junnut vaan tatskaa itteensä naamaa ja puhuu rakkaudesta ja tiedätkö, niin kuin itkee. Tämä on tavallaan siistiä, koska... Sitten mä vaan sanoin, että hetkonen, että mitä täällä tapahtui sillä aikaa, kun mä olin poissa. Mutta sitten se on tavallaan mun mielestä ihana tuulahdus. Eikö niin? Että niin kuin, tiedätkö, junnut puhuu niin kuin tunteista. On, jos ajatellaan, että ikäpolvea, mihin itsekin kuulun, niin herkkä mies ei ollut niin kuin... Mies laisinkaan. Nimenomaan, että se oli silleen tosi niin kuin beettauroksen merkki. Joo. Että miehen piti olla kova. Niin toi on jotenkin tosi, kyllä se on raikas tuulahdus. On, ja huomattavasti terveempää tuohon niin kuin välillä hyvinkin myrkylliseen miesihanteeseen ja mieskuvaan, mitä vaikka... kovasti rakastamme hip-hop-kulttuuri on viljellyt. Nimenomaan. Pidin tästä kappaleesta aika paljonkin. Tuo tuotanto oli kiva, kun se kasvoi pikkuhiljaa. Mm. Että just se maljan korotus särähti korvaan, että kun se ei mennyt edes silleen riimi edellä, koska kohotan rimmaisista hyvin siihen. Mutta kiva soundihan tuolla kundilla on. Siitä propsit ja... Kertsi oli, se vähän junnas mulle sillä, että mä jotenkin
koska mä, niin kun esimerkiksi aikaisemman hiljaa biisin huukki, niin oli melodisesti musta niin kun todella, todella vahva. Mm. Niin tai ja se on ehkä se, mihin mä myös vertasin, koska se oli mun aikaisempi kosketus niin kun hänen musiikkiinsa, niin tota, tässä ei ollut niin catchy toi huuki, niin kun huukin melsu. Ja aihehan nyt on aika usein sivuttu, että jos ei yksipuolisesta traagisesta rakkaudesta ja kaltoin, niin kuin kumppanista, joka kohtelee kaltoin tai hylkää tai jättää, niin saisi laulaa, niin jäisi kyllä paljon tätä biisejä tekemättä. Olisi jäänyt. Niin tota, siitä tota, ja musta tuntuu, että se on aihe, mikä ei tavallaan ikinä mene vanhaksi. Et rakkaudesta voi aina laulaa. Vähän olisin nyt nimenomaan Kertsiin kaivannut jotain melodian muutosta, jotain niin kuin koukkua enemmän. Saanko Sini vielä nopeasti tarkentaa ennen sinua? Vielä mäkin koin, että Kertsi ei toiminut ihan niin hyvin kuin säkkärit. Ja sitten yksi vielä, mikä särähti, oli se, että kun muuten on tuommoista niin kuin modernia musaa ja slangia ja muuta, niin sitten piti hakea minut pois. Sekin särähti mun silleen, että se olisi ihan... Että se pitäisi olla niin joka tai. Niin, että sitten se olisi todennäköisesti niin kuin verrattuna muuhun fraseeraukseen, niin sitten se olisi varmaan ollut mut. Mutta sitten se oli kirjakielellä yhtäkkiä minut pois täältä, niin se oli hassua. Joo. Mutta sun pallo sinne. Arvostelupallo lentää Sinille. Swish. No siis, niin kuin tuossa sanoin, niin oli kyllä raikas tuulahdus. Tykkäsin kyllä soundista ja tykkäsin tavallaan niin kuin siitä niin kuin tulkinnasta. Tai silleen, niin kuin, että se oli semmoinen niin kuin helposti jengi just niin kuin tosi yli, varsinkin just niin kuin uudet artistit yliartikuloi konsonantteja, ja tiedät sä niin kuin kaikkea tai semmoista. Tai vaihtoehtoisesti ei käytä konsonantteja ollenkaan. Että se oli ihan niin kuin, niin jotenkin tykkäsin kyllä soundista. Tykkäsin kyllä soundista ja toi on niin kuin, toi on jännä mun mielestä, niin kuin, mä oon ennenkin huomannut biisistä, niin toi, että sä hyvin uskallisesti käytti sanaa rakas, mikä joka kerta särähtää sieltä niin kuin aina korvaa. Se on mun mielestä jännä, niin kuin, että sit taas niin kuin englanninkielinen love on niin helppo tunkea joka paikkaan, mutta miten se voi olla, että se rakas jotenkin aina särähtää sieltä? Kun niin, se on jotenkin Suomessa niin iso sana. Niin, voi olla joo, mutta sitten sä voit niinku viljellä niinku englanniksi sitä ihan biisit täyteen ja se ei niinku jotenkin, mutta aina se jotenkin, jotenkin oudosti särähtää sieltä korvaan, mutta ehkä tässä tapauksessa ihan hyvällä tavalla. Tai silleen, että... Mutta ehkä toi anglismi juttu, sä otat sanotaan englanniksi, että I love it, niin se on ihan niin. Okay, siisti juttu. Joo. Mäkkäri tiedät, että I'm loving it. Mä rakastan tätä. Se on heti semmoinen. Just lämpurilaista. Niin. Kyllä. Just näin. Englanniksi dokkari rakkaus. Englanniksi rakkaus on siis käsympää kuin suomeksi. Niinkin voisi sanoa. Hyvä fabelos. Kyllä. Hyvä. Mennäänkö viikon viimeiseen? No mennään. Se oli sitten Mikidi Maski ja Salut. Huh. Kauhanen. Mikidi Maski ja Salut. Menin vähän tiloihin tosta. Tai siis se, että jotenkin kun on postuumi julkaisu nuorelta kaverilta, missä puhutaan kuolemasta jonkin verran, niin se on vetää aika hiljaiseksi. Ja just, että
se selkeästi mies eli juttuja, mistä räppäsi. Joo, niitä on aika harvas nykyään. Joo, ja vähän se että siinä vaiheessa, kun se rupeaa tuntua ennustukselta, niin... Niin, se on totta kai kylmät väreet menee väkisinkin. Joo, niin kuin, että... ja siis kauhea tragediahan toi on, koska hän siis niin kuin naurettavan hyvä räppäri hän oli. Tässä varmaan voi käyttää mennettä nyt, että oli. Ja tosi jotenkin surullista, että lento jäi näin lyhyeksi, koska annettavaa selkeästi olisi varmasti niin, ollut. Niin, tai en itse päässyt näkemään, että mihin te biisit vie niin, sua. Niin, että mihin biisit vie sua ja että koska kyseessä kumminkin oli nuori ihminen, niin että uskon, että piikki jäi näkemättä. Niin, tosi surullista. Tämähän oli ihan niin kuin, harva osaa kuvata semmoista tietynlaista lähiömielentilaa oikein ja uskottavasti. Niin, että silloin kun sä oikeasti elät ja hengität sitä niin kuin kaikin mahdollisin tavoin, niin silloin sä niin kuin selkeästi pystyt puhua siitä. Niin todella harva kykenee kirjoittamaan sitä ilman, että se tuntuu niin kuin pastissilta tai uholta tai esittämiseltä. Ja niin kuin tää on... Joo, hänen ei todellakaan tarvitse esittää sitä tyyppiä, että sen kyllä niin kuin kuulee... Joo, se on, sen kuulee, että ties mistä puhuu. Mulla on nyt semmoiset koko varat olla kylmiksi, että menee tässä näin, että passaan pallon sinulle. Siis kyllä mä niin kuin noin samoin linjoilla on ihan ehdottomasti. Se on tavallaan jännä, että ehkä toi tavallaan toi musatyyli tai se flow, millä se räppää, niin ei ole ehkä tavallaan sellaista, mitä mä niin kuin kuuntelisin, tai silleen, mutta se ei tee siitä yhtään huonompaa biisiä, tai silleen, niin kuin, että mä en halua jotenkin, niin kuin, en mä tiedä, se on vaan jotenkin, se tavallaan tyylilaji ei ole ehkä se mun, niin kuin, mistä mä digaan eniten, mutta just se, niin kuin sä sanoit, että toi tavallaan, että kun sä tavallaan ennustat asioita, ja kun sä kuuntelet jonkun ennustusta, inu ei, niin ainahan se vetää ne kylmät väreet, niin kuin, että silleen tossa on niin kuin, siinä on tosi paljon juttuja, mitä vois niin kuin silleen pureskella pidemmänkin aikaa. Mut sit kuitenkaan toi ei oo ehkä se biisi, minkä mä laittaisin niin kuin soimaan, kun mä teen mitä ikinä, tai meen mihin ikinä. Joo, ei toi ole semmonen, mitä tässä kun himassa kokkailen, niin laitan soimaan niin, välttämättä. Niin, no muutenkaan, niin jep. Mut joo, kova biisi, ei siitä pääse mihinkään. Joo, niin oli. Ja niin. Ei kauhean iloinen kaveri träkeillänsä ainakaan. Niin kuin. Ja veikkaan, että on tosiaan ollut sellainen kaveri, kun biisit antaa puhua, mutta tässä oli sillai freesi juttu toi niin kuin tossa tuotannossa ja yleisvibas, vaikka oli tosi darkki tuoppiin tuijottelemisen tarina ja kuolema uhka leijuu siinä yllä ja vielä jäädään viimeisenä itse sinne turruttamaan, niin jotenkin tuossa oli kumminkin sitten semmoinen niin kuin toivon energia. Se tuli tuosta tuotannosta jotenkin, että se ehkä just hienosti tähän nyt sitten kaveri on siirtynyt manan majoille, niin sitten on jotenkin kiva, että nyt niin kuin mä en tiedä, jääkö tää viimeiseksi biisiksi vai mitä siellä laareissa vielä on. Mutta jos jäisi, niin jäisi semmoiseen niinku kivaan ja toiveikkaaseen niinku energiaan kuitenkin. Että ei ollut ihan niin synkkää kuin siellä. Jep. Siellä levyllä oli aina. Niin. Ja siellä oli muutama tosi hieno rimmauskohta. Joo, vaikea. Ja siis jotenkin... Tosi hankalaa, kun kaveri ei ole enää olemassa, niin tässä nyt ruveta ruuvaamaan noita lyrsyjä tosta enempää auki. Mutta makee ja pysäytti ja pisti kuuntelemaan. Hieno kappale. Kolme kovaa tänään. Kyllä. Aloitetaanko me arviointikierros? Numeroit. Numeroita, eli 4-10. Red Rama, Can't Find the Words. Apua, kun vaikea sanoa. Mä sanon 9.
Joo, mä sanon 9. Niin sanon mäkin. No jummi. 9. Noi, kova startti. Kova startti. Oli niin kova suoritus Lasselta, että eihän tuohon pysty. Eihän tuohon pysty huonompaa antamaan. Sitten Le Fabelos ja Mielen rauha. Onko tämä nyt niinku sit mulle ensin? Joo. Tää menee. Tota. Johtuen kuluneehkosta aiheesta, muutamista kömpelyyksistä, niin ei voi mennä tonne ihan piikkipaikoille, niin mutta komeasti pääsee luokalta ja on paljon uusia potentiaalia, kavereita. Paljon uusia kavereita ja potentiaalia, niin 7.5. Mä annan 7 ihan vaan sillä, että taso oli tänään niin kova. Kautta linjan hyvä biisi. 7 ei ole huono numero. 7 ei ole huono numero. Hyvä biisi, mutta näistä ehkä se, mitä mä todennäköisesti tuun vähiten kuuntelemaan. Mm. Että jos se kertsi olisi ollut catchimpi, niin tilanne olisi ehkä eri. Mutta nyt koukku ei vakuuttanut minua. Eli 7. Joo, mäkin sanoin, että nyt on kyllä ollut, rima on korkealla niin sanotusti. Et jotenkin mäkin on koko ajan tosi vähän niin kuin, olisiko se 7 vai olisiko se, mutta mä sanoisin 7+, että siinä on se plussa kuitenkin, niin kuin, että plussaa tästä. 7+, 7.5 oli nousujohtaja. Sitten maskin saalut. Tämä herätti musta nyt niin kuin selkeästi eniten tunteita. Joo, että sä tolle ole kiemurrellut aikaisemmin oikeastaan. Joo, ei, en mä harvoin niin kuin reagoin musiikkiin fyysisesti. Ja nyt näin kävi, niin Et ei ala niinku vuotaa korvat verta, niin kuin aina jengillä tapana ilmoitella. Joo, ei, nyt ei vuotanut korvat verta. Korvat vuotaa. Kuuntelemattakin korvat vuotaa verta. Mutta itse mä annan täällä, 9.5. Oli niin vahva reaktio, että pakko laittaa tää sitten nyt niin kuin viikon kovimmaksi. Siini. Mä annan 8. Joo, kyllä. Ja niin annan mäkin. Tää oli tosi hieno ja pysäyttävä kappale, mutta sitten kun nää on laitettava järkkään, niin sitten taas toi Redin biisi oli niin paljon enemmän niin kuin mun musaa. Että vähän niin kuin sama, että niin kuin mä arvostan tosi paljon ketkä osaa niin kuin vähän tuota nurjempaa puolta vilauttaa uskottavasti ja niin kuin kiinnostavasti ja hienosti, niin maski osasi ja olisi osannut, mutta täytyy myöntää, että kyllä mä sen verran, niin kuin, tai siis mun luonteen piirteeni ovat sellaisia, että en mä oikein niin kuin tulisi laittaneeksi ehkä soimaan. Toisaalta sitten taas toi Lassen biisi jää varmaan aika isoon rotaatioon jopa, joten pakko antaa huonompi, niin nyt se on sitten 8. Eli meillähän on voittaja sitten. Meillä on. Se on Melbergin Lasse. Eli Redrama niille, ketkä eivät sitä tiedä. Lasse, 3.9 rivistöllä olet Sonnin taakan viikon valittu. Kyllä, onnea Redrama. Onnea Lasse ja teille sinne kotikatsomoihin ja kuulimoihin. Paljon kiitoksia tästä viikon jaksosta. Sini, ihastuttava vierailu. Kiitos kun pääsit. Kiitos. Olipa ilo olla täällä. Ja onnea vielä uudesta albumista. Kiitos, sitä varsinkin kiitos. Ei muuta kuin mahtavaa viikonloppua ja Blueberry Makkonen.